Ja morjesta on taks Martin parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä taas Hypixelissä Tänään tullaan pelaamaan vähän Murder Mysteryn Assassin's Modia Jossa tosiaan äh, ollaan niinku salamurhaajina tai jotain tällaista Ollaan kaikki naamioitunut tosiaan eri tyypeiksi Ja yritän tosiaan saada murattua kaikki ketä on tehtävissä murrata Ja tota noin niin Joo, jos on tosiaan jäseniä, diskokonnia ja muuta sellaisia, siitä ylöspäin tosiaan, jos olette mukaan, niin tulkaa ihmeessä, Nebukka pääst kyllä messiin, joten äh, jos olet täällä pelissä, mä en tiedä, tällä hetkellä, mä voin laittaa nyt jo Nebukka, aloivat tykki, jos mä oikein muistan, niin toi oli sun toi pelinimi, niin pääset tosiaan mukaan, ja tota, hetkinen, haluankohan tääkin tyyppi mukaan, okei, okay, okei, okay, okei, okay. laitetaan tosta noin, Vilsku, ala-h, Tolla tavalla, mä en näistä Jason enää on se vieläkin tota, niin jäsen, joten hyvä, hei, mahtavaa. Sitten ei muuta kuin vaan peli mennä ja mä selitän teille, mitä tässä pelissä oikein tehdään. Jos joku tosiaan tätä peliä ei ole pelannut ja tota noin, niin, äh, laitetaan noin vielä tuolla tavalla. Ilmarille tosiaan toi juttu ja Kiirulle mä laitoin jossain kohtaa jo aikaisemmin, mutta se ei silloin ollut näkään paikallaan paikalla, tiedostamassa mitä tapahtuu, mutta peli toimii siis sillä tavalla, että me kaikki ollaan assassinsseja, eli toisin sanoen salamurhaajia ja meillä kaikilla on tota, kartta ja meille tulee kohta paperi, missä näkyy, että kuka on meidän niin sanottu targetti, joka meidän pitäisi niinku salamurhata ja wow, vitsi mä säikäin, että toi mun piti murhata ja tavoite on tosiaan saanut se murhattua ja sitten tulee välillä sellaisia kohtia, kun ö, jonkun toisen targetti, niin sulla alkaa sydän tota, niin hakkaamaan. Nyt sit taas tuolla on toi mun targetti, eli tonne kun mä tolla tavalla, niin mä saan ammuttu väärä tyyppi noin, ja sit sillä alkaa sydän hakkaamaan, ja sit se tietää, että mä oon murhaa, ja, sitten sit se tappaa, mut eli siinä tulee sellainen bum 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 juttu, ja sydän hakkaa hirveesti ja tota, niin sit sitä pelottaa hirveesti, ja sillä tavalla tosiaan peli toimii. Ja tota, katsotaan sitten, otetaan tää tyyppi meille nyt spektattavaksi, ja katsotaan, mitä tää tyyppi pystyy tekemään. Ja tota, Katsotaan sitten, ketä siellä oli tosiaan, ketä piti vielä laittaa Tota noin partyn. sanokaa tosiaan teidän pelinimiä Niin pääsette mukaan, jos ootte tosiaan tota noin niin, mm, jos ootte Ootte, ootte, tota noin niin pelissä. Tollonen kaveri ei ollut pelissä tällä hetkellä. Ja tota, peli ja tyyppi vaihtuu. Wow, hei, hei, nyt mä teen jotain outoa. Okei, okay, mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu, mutta joka tapauksessa mennään spektaamaan tätä tälleen niinku. Ja ää, tavoitteena on tosiaan saada kaikki tyypit täältä kuolleeksi. Ja sitten kaksi tyyppiä kun jää henkiin, niin sitten ne on niinku voittajia periaatteessa siitä kuoli se tyyppi. Ja sen jälkeen täällä on tosiaan neljä tyyppiä vielä hengissä, joten katsotaan mitä tulee käymään. Toi yrittää murhata tota ja onnistuu siinä kolme tyyppiä jäljellä, joten katsotaan kukaan meidän totta, no niin viimeinen henkiin jäävä tyyppi Täällä on yksi tyyppi tuolla, tuossa toinen tyyppi. Tästä tulee nyt varmaan kaksi taistelua, katsotaan kumpi saa ammuttu kumman siitä saadaan mutta Ja selkeä. tää kaveri voitti ja sitten se toinen, ketä oli tuolla, niin voitti myös, joten onko siinä sitten ymmärrettävää, miten peli toimii. Ja tota P, uh, Joppe, 1-5, 159, noin. Vasalla on sutk myös tänne näin. Ja asiassa nyt meillä on sellainen tilanne, että täällä on offline. En mä ehtinyt ehkä kirjoittaa tota vitsit. Kick P, kick o offline noin. Niin, hetkone, miten niin mä kirjoittanu oikein? Aa ah, tolle. Noin. Ehkä maan, Mä kirjoitan kaiken noin väärin. Tolla tavalla. Noin. Nyt te kikattiin offlineissa olevat pelaajat ja mennään uudestaan matsiin ja katsotaan mitä siitä oikein tulee. Um. Tota, Eover haluu kans totanen, mukaan sano sun pelinimi tosiaan se ei auta, että koska mä en tosiaan tee kaikkien pelinimiin muista Niin kannattaa sanoa teidän pelinimet, niin se auttaa asiaa ja Depressed tosiaan oli toi yksi kaveri, jota katsotaan tuolta noin noin Depressedi halustaa kasi mä en tiedä minne se katos, mutta joka tapauksessa näköjään uudestaan sama kartta Joten katsotaan jos tällä kertaa menis vähän paremmin, jos ei mene, niin sitten ollaan surullisia Mutta toivotaan, toivotaan että menee hyvin, eli nyt niin meidän pitää löytää tollanen oranssi tyttö ja se on siinä, joten hakata se siitä niin. Ja sen jälkeen seuraavaksi uudestaan, meidän pitää löytää itse ja toi tyyppi, jota katsotaan se me hakattu, se saatiin, sen jälkeen katsotaan uudestaan, meidän pitää löytää punainen, punainen tota noin ä, asunen, puna -asunen tyyppi, jota mietitään sitä seuraavaksi, se ei oo toi puna asunen, vaan se on joku muu, joten katsotaan, löydetäänkö me sellaista jostain, tää se itse on, joten siitä se kuolee, ja sen jälkeen jossain joku seuraa mua silleen, että se on varmaan murhaamassa mut, eli tota noin äsken mun hetken aikaa sydän hakkas, nyt niin mä vihreätä tyyppiä, joten kautta löydetäänkö me sellainen jostakin, tuossa itse se oli, se kuoli, nyt me harmaata tyyppiä, itse asiassa siis tota tyyppiä, joten se kuoli siihen. Sen jälkeen mietitään sinistä tyyppiä, se ei ole missään, joten se onkin mielenkiintoista, missä sitten on. Ja katsotaan, ettei kukaan yritä meitä murhata, mua vähän pelottaa aina, jos joku yrittää, yrittää mua murhata. Sininen tyttö on tällä hetkellä se, ketä me etitään, tai sinipukunen tyttö oikeastaan. Joten katsotaan, näkyykö missään sellaista tyttöä. Hello, tyttö, missä olet? Minä etsin sinut käsiini ja murhaan sinut. Hmm, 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 tai jotain, jotain vastaavaa. Pääsekö jos ei ole jäsen? Ikävä kyllä ei jäsenet, ei pääse mukaan. Joten totta, niin, se on sellainen juttu, mikä on Nää, niin kun tilanne tällä hetkellä. Katsotaan, noin ja tappaa toisiaan. Ja mä en tiedä, onko noissa jopikumpi mun Tuolla on nyt toi tyttö, ketä me yritettiin etsiä. Katsotaan, osuttaisiko siihen. Oltiin muuten lähellä, mutta ei sentään. Joten siinä tapauksessa mennään tästä nämä, Mutta Tolla tavalla. Ja ei! Joku apu mut ja mä hävisin. Eli toi sanoi, että niin vitsit, meillä on ollut enää viimeiset kaksi tyyppiä jäljellä. Mä en tajunnut, että oli. Joten ei aivan saatu voittoa, mutta joo. Uh, Eover, kerro sun pelinimi. Mä en pysty invaamaan sua muuten. Tota noin, koska mä en tiedä teidän pelinimiä. Muistakaa tosiaan se. Eli laittakaa pelinimiä, jos haluatte tosiaan mukaan. Ja tota, eikö siellä se oli. Shiny Eover. Kirjoitanko toi yhteen sitten vai mitenkö kirjoitetaan? tolla tavalla Ja katsotaan miksi tuon tuli tollanen outo merkki tolla tavalla Sitä ei voi tulla ainakin, onko se yhteen? Joo, yhteen, noin, loistavaa, loistavaa, noni, kiitos Kiitos, kiitos, kiitos Ja tosiaan jäsenille vaan pelit, kyllä Kyllä, kyllä, kyllä. Äh, katsotaas tuolta tuollainen kaveri kanssa. Ja sitten jatketaan. Nyt ollaan taas vaihteeksi. Assassin'si oliko yllätys? Se ei ollut, koska me ollaan kaikki assassinsia. sitten me vaan katsotaan, kuka täällä kenen meidän pitää murhata. Äh, ton näköinen tyttö. Ja sitten me että toi on poika hupsista. Okei, ei osu tuonneksi kenenkään, joten katsotaan. Wow! Okei, sieltä yritettiin kyllä murhata meitä ihan täysin, joten me tiedetään, kuka meitä yrittää murhata. Katsotaan, osutaanko me siihen. Osuttiin! Ja se oli se, ketä me yritettiin murhata. Wow! Okei, siitä kuolee. Toi tyyppi selkeä, me että vihreätä, vihreätä tyttö, se on tuolla. No, ja upsista en osunut siihen, mutta lähellä oltiin ja käydä hakemassa se sitten täältä näin. Vitsit, joku seuraa meitä. Eikö, onks, onks tää tyyppi? On, on, ei! Ja sitten se tulee toinen selän takaa tai murhaa, mutta se just vaihtui sen juttu, joten... Voi vitsit, ei voi mitään, ei voi mitään. Toisaalta opettu kyllä monta tyyppiä, täällä on nyt kolme tyyppiä hengissä, joten katsotaan siinä. Se oli, ja tota no, niin voittajaksi ei päästy taaskaan. Mä en varmaan pääse, eikö? Joo, Revilotto, ikävä kyllä, sä oot tuota, niin chatkonna, niin et et ikävä kyllä, en, en, enää pääse mukaan, paattelut siitä, mutta... Mutta tiedät kyllä, miten peli toimii. Ja tota noin niin, sitten ei muuta kun uutta yritystä ja tosiaan me ollaan aina naamioituneena näissä kierroksissa, joten niin me ollaan tän näkönen, joten katsotaan mitä me tulee menemään, onnistutaanko tällä kertaa ö, hommassa vai mitä tulee tapahtumaan. Kirsi sai voiton, mahtavaa, mahtava kuulla, mahtava kuulla, että sait voiton, sulla oli ainakin, eikö sulla ollut kriisissä aina hirveät vaikeuksia saada yhtään mitään, mutta to joo, sitten mennään ja katsotaan miten menee. Katsotaan, mitä tulee menemään. Team sanoi tuolla noin, että OMG mutta äh, kukaan ei tunnista, että kukaan, on kukakin, niin ei sitä voi tietää. Paitsi nyt ne tietää, jos ne katsoo striimistä, mutta ei saa, että oranssipukunen poika on meidän targettimme. Joten sellaista me lähdetään etsimään ja katsotaan, löydetäänkö sellaista jostakin. Eli lähdetään tänne näin. Ja periaatteessa siis tässä voisi kanssa niin kuin, taktikoida silleen, että lähtisi vaan piiloon, mutta se on jotenkin mun mielestä tosi tylsä taktiikka tai sellainen, niin sit mä en viitti sellaista tehdä. Joten katsotaan, tuolla toi poika, kenen me ammutaan, ei osuttu siihen okei. Okay. Sitten me odotetaan, ettei kukaan ammu meitä. Ja sitten uudesta uusi yritys tosta Uudestaan, yes, ja se on, pysyy paikalla, ja niin saatiin se hoidettua. Sen jälkeen mietitään tollasta tyttöä. Ton näköistä tyttöä mä en ole nähnytkään koskaan. Joten katsotaan, löydetäänkö me sitä ollenkaan täältä mistään. Joten, hmm, mielenkiintoista, mielenkiintoista. Tossahan se on itse asiassa. Tuolla tavalla osutaanko? Osuttiin. Jes, loistavaa selkeä. valkoista poikaa. Valkotakkinen poika, eli tästä tosiaan näkyy toi. Jos katsotaan, näkyykö sitä missään. Mä yritän liikkua täällä hiukan, koska täällä voi olla joku tyyppi, joka yrittää murhata mua. Niin se voi yrittää heittää mua päivään puukoa ja sitten me ollaan ongelmissa. Niin kannattaa muistaa liikkua ainakin vääsen. Ja tota, katsotaan sitten. Missä täällä on joku valkopukunen tyyppi? Toi, toi tyyppi muuten varmaan yrittää murhata mua, joten mennäs, mennäs me yrittää tota, niin, ottaa se kiinni ja yritetään saada hakattua se tästä näin. Tällä tavalla, jes, en tiedä siitä, kun mulla tuli tuo äsken tällainen punainen niinku juttu, niin siitä tietää tosiaan, että, että sitten joku on mun targetti tai silleen. mutta tonne, noin tuolla oli kaukana toi tyyppi, niin ei osuttu kyllä lähellekään, mutta joka tapauksessa nyt tuolla tulee ukkonen, joten katsotaan, tota noin, mitä tulee käymään tän kanssa. Tän, tää on mun kaveri, moi, sä oot mun kaveri, joten meillä on kaikki hyvin ja sitten odotetaan, että noi räjähteet menee ja katsotaan, meillä on yhä sama valkoinen tyyppi, jota me yritetään etsiä, joten lähdetään etsimään sitä nyt tässä kohtaa, koska turha me tuulata aikaa liikaa siihen ja ammutas tonne noin. Ja ei osuttu, osuttiin väärät voi vitsit, voi joku, voi joku. No niin, nyt me ollaan sitten, tota no niin, näköjään hetken aikaa tunnattuna, mutta ei saa, saati siitä. Päästiin sitä joka tapauksessa pois, joten katsotaan, päästäks me nyt täältä yläkertaan ja löytyykö täältä nyt siitä sitä tyyppiä, ketä me etitään. Minne se meni, minne se meni, mua vähän pelottaa. Meillä on vieläkin sama tyyppi, tota no jäljellä. Nyt kaikki pelaajat näkyy minimapissa, joten okei, okei, mutta se nyt ei auta meitä, jos me ei löydetä sitä tyyppiä tyyppiä, kun me hukattiin se ihan täysin, joten mennään katsomaan. Tossa se itse on, joten ammutaan sitten tolleen. Ja ei osattu siihen, voi vitsi, voi vitsi, voi vitsi, okei, okay, siitä pakata sut noin. Huh, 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 huh. Ja sit me yritettiin tota tyyppiä, joka oli täällä jossain kohtaa, joten katsotaan löydetäänkö se, se täältä näin sitten jostain. Tota noin, piilottelemasta vai minnekään se on mennyt, koska täällä se jossain oli hetki sitten, mutta nyt sitä ei ainakaan näy täällä missään, joten mielenkiintoista. Tuolla oli äh, toinen tyyppi, meitä on neljä tällä hetkellä hengissä, siko on kolme hengissä, niin käytännössä nyt voi tappaa vaan kenet vaan mutta tossa tosta noin, ei se, blokkas sen, joten voi vitsit. Voi vitsit, okei, okay. no sitten takataan se vaan tosta Ja näin, loistavaa, me saatiin viisi tappoa Miettikää, viisi tappoa Lahat, mitä ihmettä, mä en tiedä kuinka pelaa täällä on pelissä Mutta joka tapauksessa ihan sairaan monta Ja katsotaan sitten SCP, oho kautta p s 3008 Pistäkää myös gg chattiin, toi täydellisesti Ja tota noin, niin katsotaan sitten ketäs muuta Mä laitan Eovertille uudestaan vielä tosta noin ja ähm... Sitten katsotaan, Henny, Henny, haluu kans mukaan. Henny, tosta noin. Ja tota, sitten, sitten, sitten. En oo matsissa muuten, voi ei, ikävä kuulla, mutta tota. Hetkonen, Revilotto on matsissa kuitenkin, joten moi Revi. Hetkonen, miksi oli ton näköinen? Miksi oli ton näköinen? ton normaalisti joku muu? P-uhka. Ja tota no, niin katsotaan, mitäs muuta sitten. Sä äh, sata muut, mä olin se liila, voi ei. Hy ikävä kyllä, joudut häviämään, joten siitä hakata sut noin. Mahtavaa, sen jälkeen katsotaan uudestaan ton näköinen tyyppi yritetään Joten katsotaan ei ainakaan vielä näin. Joten sitten me vaan odotetaan. Moi, moi, moi. Hetkinen, oliks toi nyt se tyttö, kenne, mä piti tappaa? Ei, kun mä yritän etsiä vaalesin, poikaa just, eikä tyttöä. Okei, okay. selkeä, selkeä, selkeä. No odotetaan, odotetaan. Näkyykö täällä jossain? Joku yrittää murhata mua. Joku yrittää murhata nyt joku on tulossa, joku on tulossa, se on toi tyttö Toi tyttö! yes! huh, me saatiin tapettu se Sen jälkeen me yhä samaa juttu tota ja yritettiin vaaleen sinistä poikaa Joten se on aika selkeä Mä laitoin sulle taas tota noin, euh, e tota noin, jutun, mutta sä et ainakaan vielä sitä Hyväksy nyt, mä laitoin se uudestaan. Nyt sä itse asiassa se, joten loistavaa, loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Nyt me vaan yritetään etsiä juttuja. Ossi GG pistää ja sairaasti sinne, niin nyt mutta älä laita noin paljon GG, ei, ei oo kiva, ei oo kiva juttu, että sairaasti, sairaasti GG, GGtä, vaan spämmätty. Joten katsotaan nyt, siis vaalean sinistä poikaa yritetään etsiä, missä ei näy sellaista, joten, joten tää on kyllä todella mielenkiintoista, että mitä ihmettä tapahtuu, missä se voi olla, missä voi olla meidän kohteemme, ei mitään tietoa, se voi olla täällä päin, joten lähdetään tänne päin. Öö, täällä avoimelle ei ihan hirveästi kannata periaatteessa olla, kun sitten joku näkee tosiaan mut ja on silleen, että hmm, toi mun pitää murhata, joten sen takia kannattaa mennä just piiloon sit ja odottaa, että tuleeks täältä sydämen Ja sitten kun ei tuu, niin me tiedetään, että kukaan ei lähtenyt seuraa meitä, joten me voidaan jatkaa matkaa. Matkaa jatketaan! Katsotaan, missä oisi joku tyyppi, joka murhataan. Ei näe missään, lalala. Voi voi, Inva partin mun party naksu. Öö, mikä sun, tota no niin Friend. Noinko? Ei ollut. Mä en muista sun pelin nimeä, niin se ei auta. Eikö oot sä hihi? Oot, ootko sinä hihi? Ehkä. P, hihi, -hi, 1, 2, 3. Kenties et oo hihi -kään. Mä en tiedä kuka sä oot. Anteeksi. Anteeksi, anteeksi. Katsotaan nyt, onks meillä yhä sama targetti. Meillä on ihan sama targetti. Vaaleisinen poika. Sitä yritetään etsiä, missä se on? Missä se on? Missä olet, vaalea poika? Ei ole todellista. Se on jossain nyt piilossa ja meidän pitäisi löytää se, mutta se ei onnistu. Joten kaltaan Tosiaan siis, jos haluaa peleihin mukaan, niin mahdollisuus siihen on sillä tavalla, että siinä kun on tilaan nappula vieressä se liity-nappula, niin siitä kun liittyy jäseneksi, se on tosiaan maksullista, mutta sen kun tekee, niin ö, pääsee mukaan, jos liittyy diskokonnaksi tai siitä ylöspäin. Joten tota, niin sellainen on mahdollisuus, mutta tosiaan jos aikoo liittyä, niin kannattaa kysyä ensin lupaa sitten joltain muilta, tota, niin jos, jos, et itse raha-asioista vastaa. Ja voi vitsit, kun toi tyyppi tuli tonne, mä näin mun sydän tykytykset taas, että mulla on sellainen tilanne, että kohta tapahtuu, mutta mä en ehtinyt ikävä kyllä tota, mitään asialle tekemään. Joten ei voi mitään. Ö, p -E -L on kana. Noi, ele se oli. Näinhän se menee. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. Öö, minne toi tyyppi meni? Katsotaan sitten, saako tää tyyppi nyt voiton, kun mä mokasin äsken. Mä en tiedä, missä nyt se sininen tyyppi oli. Mennään katsomaan sitä. Eli, a se on kuollut, okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, se on kuollut. Voi harmi. Voi harmi, harmi. No niin, Aikooks tää tyyppi pitää jotain vai, vai, miten tehdään? Mikä vitsi liiton nappula? Se on katso edut. Katso edut nappula vai? On, ei niin no jos on... Naksu ovela. Ovela poika, ovella poika. Musta tuntuu, että jos on tosiaan liittynyt, niin silloin se on... Tota noin, niin... Liitynappula, mutta jos se ei ole liittynyt, niin sitten ei ole. Olisiko privapelejä? Musta tuntuu, että kohta meitä on niin paljon, että se on ihan sama, että onko privapelejä vai ei, joten mennään näillä. Ei sillä ole varmaan niin mitään merkitystä periaatteessa, että kumpaa on. Mutta mä olin se sininen poika ja menit mun oi kaksi kertaa. Eikä, eikä, ei ole todellista. Kuka täällä nyt te vielä totano, on niin kuin, uh, juttu, koska mä en tiedä. Mä en tiedä, tai siis, kuka täällä on hengissä ja kuka on kuollut. Mulla ei ole mitään tietoa, että mitä täällä oikein tapahtuu. Täällä on muutama tyyppi hengissä, mutta no katsotaan nyt täältä esimerkiksi, että missä meidän Ben on. Ben on täällä näin vaan seisoskelemassa, joten se ei tee mitään sen erikoisempaa. Ja tota. Niin, mielenkiintoista, mielenkiintoista. Ähm, ja tota, tota. Katsotaan, joku kuoli jossain, mulle ei mitään tietoa missä, mutta nyt on kolme tyyppi hengissä. Yksi tyyppi kun vaan kuolee, niin se on siinä, mutta mä en tiedä, onks kukaan kenenkään lähellä, niin se on ongelma. Tässä on neljä sekuntia aikaa, tää kaveri on siinä, ja siinä just yksi sekunti jäljellä, ja tää kaveri hoitaa, se voitti koko jutun. Mä en tiedä, kuka se oli, se oli varmaan fruittis todennäköisesti, joten fruittis onneksi olkoon hyvin voitettu. Hyvin hoidettu, hyvin hoidettu, javalla tosiaan pelataan, vai mitä, mitä tarkoitat, mä en ymmärrä. En ymmärrä, en ymmärrä. Mutta joka tapauksessa sitten ei muuta kuin uuteen matsiin ja katsotaan jos tällä kertaa saataisiin voitto. Öö, yksi voittoa me saatiin jo, joten se meni ihan hyvin, mutta katsotaan mitä tällä kertaa menee. Milloin hiven murremysteryyli? Meillä oli vaihtoehtona asiassa tänään äänestyksessä, että olisi voinut olla hive myös, mutta totana, niin jäsenet äänesti tätä, joten sen takia me pelataan tätä. Tosiaan jos liittyy diskokonnaksi, niin pääsee totana, niin discordiin, missä sitten niin kun näkee näkee tota noin, välillä aina äänestyksiä, mä laitan aina vaihtoehtoja, että haluuko mitä peliä pelata, ja tota noin, sitten pääsee tosiaan vaikuttamaan siihen äänestämällä, joten katsotaan tosta noin, mutta voi viitsi, okei, okay. mä tiedän nyt, että tuolla on toi tyyppi, kenet meidän pitäisi tappaa, mutta katsotaan miten me onnistutaan siinä tosta noin. Ei, ei, yes, me saatiin tapettu se, okei, okay. huh, huh. Lailla oli, että käynyt heikosti, mutta tota noin, jouduttiin tunnaantumaan, mutta saatiin se hoidettua, joten se on hyvä juttu. Ja sitten katsotaan, meillä on nytten toi taas, toi valkoinen poika, jota sitä pitäisi lähteä etsimään. Ja mä luulen, että paras taktiikka on vaan on oikeesti metsästä sitä omaa tota noin niin targettia, joten tehdään sillä tavalla. Onko tuolla nyt joku tyyppi, joka johtaa mua? Kuka johtaa mua? Mä en ihan ymmärrä. Mä kuka johtaa mua. Katsotaan, tuleeko tuosta noin nyt tänne näin. Ei, okei, okay. mielenkiintoista. Ei, okei, okay. ei se on ollut toi. Ei se on ollut toi. Okei, okay. se meni tyyli tuolla päällä sitten jossain, koska mä en tiedä miten niinku yhtäkkiä niinku näytti siltä mun sydän hakkaa, mutta sit se ei kuitenkaan hakannut, joten oliko toi äsken se tyyppi? Ei. Okei, okay. nyt jossain, nyt jossain se on, joten katsotaan. Puh! yes, okei, okay. me saatiin aikattuja. Ei, toi hakkas molemmat. Ootko tosissaan? Come on! Ei ollu reilu! Paras taktiikka, istu nurkassa niinku mä en aina. Äh, niin niinku niin mä aina teet silleen. Jep, joo. En tiedä onko se paras taktiikka, mutta joka tapauksessa. Neljä tyyppiä hengissä, kolme tyyppiä hengissä. Kolme minuuttia aikaa, mä luulen, että tästä voi tulla ihan hyvä. Hyvä matsi vielä, joten katsotaan, otetaan tosta kiinni nyt yksi tyyppi nopeasti, op, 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 noin. Ja sen jälkeen laitan tosta noin, ja sen jälkeen mä voin laittaa tosiaan P, Fairlanita, ja... Noin, Fairlanita pääsee messiin, ja sitten katsotaan, oliko siellä muita tyyppejä, jotka on ollut messiin, jos ootte tosiaan jäseniä, eli konnia, niin pääsee tosiaan mukaan. Mutta en, tiedä, en tiedä. Ei tainnut olla, ei tainnut olla enempää, ainakaan mä en nää... Laittakaa pelinimiä sitten tosiaan, jos haluatte mukaan. Ja tota, no niin, sitten. Oliks pakko estää mut chatissa? Mitä? En mä tiedä, mitä siellä on tapahtunut. Mä en oo nähnyt, mutta mä luulen, että jos sä spämmäät, niin silloin tosiaan totonani, siitä tulee totonani, jäähyä, joten ei kannata spämmätä, koska se on tosiaan... En mä itse edes noita estoja tee, vaan siellä on totonani, botit ja totonani, modit, jotka niitä hoitaa. Ei kannata rikkoa sääntöjä. Jos kirjoitat huutomerkki säännöt, niin näet, että mitä sääntöjä siellä tosiaan on, niin voit sitten var varmistaa sen, että et riko sääntöjä, joten kirjoittakaa joku... Tai no, ehkä mun ei tarvi sanoa sitä, varmaan joku kuitenkin sen tekee kohta, niin... Niin, Sama. Niin tota, niin näette sitten tosiaan. Muista noudattaa sääntöä. Itse asiassa se lukeekin. Älä käpsää, älä mainosta, älä kiroile. Ole ystävällinen muille. Kunnioita heidän mielipiteitään ja noudata valvojen antamia ohjeita. Eli toisin sanoen, älä tee mitään tyhmää. Se on niinku se... Tota, niin, uh, helpoin, helpoin tota, niin juttu, että käytä maalaisjärkeä ja silleen, niin sillä pääsee aika pitkälle, aika pitkälle pääsee. Sieltä tulee huutomerkki, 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 sääntöjä, hetkonen, ei, vitsit, Miksi toi oli tolleen? Tää, oliks? Ah, se taisi olla mun targetti. Voi vitsi, en mä tajunnut. En mä tajunnut, mutta se onnistuu tapaamaan, mutta joten seurataan nyt, miten se onnistuu tota niin tässä hommassa tätä pidemmälle. Miksi mä saan klikattua sitä? En mä ah, onnistu. Hello, miksi mä pystyn klikkaamaan sua? Noin, loistavaa. Loistavaa, niin mä pystyn lukemaan sitten chattia samalla. <coughs> oikeesti, kyllä, oikeesti, oikeesti. Moi vaan kaikki, moi vaan Elias, moi vaan. MP Roni Back. Ronnie Back, en mä tiedä, kova työ, tota niin myyrä. Sellainen, tekee paljon duunia sen eteen, mitä on saavuttanut, joten ei kai siinä. Ei kai siinä, arvostan, arvostan. Mähän olen ollut kerran sen kanssa striimaamassa samaan aikaa, silloin kun sillä oli se 24H-striimi, silloin mä olin pelaamassa sen kanssa Minecraftia. Ja tota no, niin sen kanssa silloin päihitettiin tosiaan Ender rakon, jos joku ei sitä tiennyt, niin se on sellainen juttu, mitä ollaan tosiaan tehty. Ja tota, katsotaan nyt, siinä on mielenkiintoinen tilanne, että tota, niin mä en tiedä, pitäisikö ton ampua toi, kyllä, se onnistui siinä, joten se oli hyvä. Ja tota, katsotaan sitten, nyt meillä on neljä tyyppiä taas hengissä, joten ei enää kauan. Jeepis, kerro sun pelinimi, niin mä voin laittaa tota, niin sut tota noin, niin, äh, se nimittäin ei ole se sun pelinimi. Ja tota, en aina tajus, Linko, niin mitä sä et taju? Mitä sä et nyt tällä kertaa tajunnut, niin ehkä mä voin sitten kertoa sulle. Kertos sulle, yrittää selittää parhaani mukaan, että mikä on juttu, jutun nimi tai sille. Yksi tyyppi pitäisi jostain löytää, niin sitten tää peli alkaa ole oi. Katsotaan, miten tulee käymään. Tää tyyppi on nyt mun mielestä murhannut aika monta tyyppiä ja onnistu vielä uudenkin murhaamaan. Se taisi olla uhka nytten, joten aika hyvin hoidettu uhka onnistu tappamaan kuusi tyyppiä. SCP tappaa nolla tyyppiä, mutta säily hengissä, niin ei kai siinä. Ei kai siinä, ei kai siinä. Sitten ei muuta kuin uudestaan matsiin. Onks mulla nyt joku, ketä oli äsken offlineissa? Ei, okei, okay. miksi me mentiin? Mä en tiedä, miksi me sitten mentiin tolleen, mutta joka tapauksessa sitten noita vitsejä. Vitsejä? En mä tiedä, oliks missään vitsejä tällä kertaa. En mä, en mä ainakaan muista mitään vitsiä kertoneeni, mutta joka tapauksessa se oli teknokilpurimies. Niin olikin muuten. Uh, öö, p -no. mä en ehdi kirjoittaa tuota. Uh, ai, ei jaa. Kilpurimies. Noi, teknokilpurimies. Loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Sitten ei muuta kuin aletaan menemään. Tota, ja sitten katsotaan, Nightbotti poisti taas ossi viesti. Mä en tiedä mitä Ossi teki, mutta jotain väärää selkeästi kiinni. Joten katsotaan sitten. Nyt yritetään etsiä tollasta vaaleaa tyttöä. Me ollaan muuten melkein saman näköinen, joten ö, aika selkeä sitten, yritetään vaan löytää nyt se. Eli katsotaan, toivois olla meidän targetti. Ei, okei, okay, täällä. Moi, tyyppi. Öm, ei näy ketään missään. Tää on hämmentävä. Tää on hämmentävää, hämmentävää. Mun pitää välillä katsoa tosiaan, että, että tota, kaikki on ihan ok. Että siis mulla on yhä toi sama targetti. Tuohon vasemmalle tulee se niinku, öö, välillä niinku vasemmalle chattiin tulee viestiä kyllä sit jos se niinku, vaihtuu. Mut kun en mä tuota chattiin koko ajan kyllä nää, niin sit se ei ole niinku niin helppoa. helppoa. se homma, mutta tällä hetkellä mä en ymmärrä, mä en ymmärrä, että kuka ihme, että täällä oikeesti niinku, on. Tai mistä mä löydän mun targetin? Mistä mä löydän mun targetin? Tää on niinku, todella, todella tällä hetkellä. Täällä on niinku, mä oon käynyt tämän koko paikan läpi jo, ja ei missään näkynyt, joten hmm, mielenkiintoista, mielenkiintoista. Joten katsotaan, löydetäänkö. Ei jaksa yrittää tulla mukaan, koska liikaa liikuntaa. Jep, oikeasti en tehnyt mitään väärää. Todennäköisesti teit jotain väärää, koska toton, niin kävi tolleen. Mutta okei, okay, nyt se muuttuu kai. Nyt on jo niin, eri tyyppi. Nyt se on tollanen. Oh, jännä, jännä, nyt pelottaa, nyt pelottaa. Jossain oli tyyppi, joka jahtas mua, mutta en mä näe sitä. En mä näe sitä. Missä tossa vai? Tos vai? Jos! Yes! Huh! se oli tyyppi, joka jahtas mua. Ei, ja sitten joku tuli ja hakkas Mut voi vitsit, vitsit toi on kyllä vaikeeta, toi on kyllä vaikeeta pelata Se oli toi, toi oli sit taas niinku uh, so, ma, ma, mun piti tappaa se tai mun tavoite oli tappaa se Mut ei onnistuttu siinä, joten ei kai siinä Ei kai siinä muuta kuin katsotaan miten käy uh, Tosiaan emoispämmi ainakin on sellainen, mikä saa, tota mikä, tota noin, poistaa viestit Joten sitä ei kannata tehdä, eli liikaa emojeita kun käyttää, niin se tosiaan tosiaan tota Nightbot yleensä poistaa, poistaa viestit. Varsinkin jos siinä on tosiaan pelkästään emojeita, koska sellaista, me, vähän turhia tai sillä. Sä taas tapoit mut, jep, ja mä kuoli jollekin. Mä en tiedä kuka tää on ketä nyt tosiaan ounaa kaikki täällä näin, mutta joka tapauksessa ei ounannut kaikkia! Kuoli viimeisenä, se taisi olla Firelonittain, nimittäin se oli äsken kyllä, sillä oli eniten tappoja selkeästi. Mutta eipä hän voittanut silti peliä periaatteessa, joten ei kai siinä, ei kai siinä. Mutta sitten ei muuta kuin <coughs> näköjään jouduttiin taas ulos pelistä. Mä en tiedä miksi me joudutaan koko ajan ulos pelistä. Mennään takaisin. Mennään takaisin ja katsotaan jos nyt menis paremmin. Joten, joten. Katsotaan, katsotaan. Tästä lähtee, tästä lähtee. Miksi sun skini on tyttö? Ei oo enää. Onks tää tyttö vai poika? Mä en tiedä. Tässä on tosiaan random, random skinit aina toto, tyypeillä, niin sille se tosiaan toimii. Että ne vaihtuu sen mukaan, että mikä tilanne on. jotta tässä ei tosiaan pysty tarkettamaan ja tää on helpompi kai tää peli itsessään tehdä tällä tavalla. Ja nyt yritetään etsiä tonnekasta poikaa. Voi mä luulin, että se oli toi, mutta ei se ollut kyllä toi. Joten katsotaan, mistä meillä löydettäis ton poika. Kaa. Paitsi et... joo, on se ihan toi, on se ihan toi sama. Joten katsotaan, täällä on itse asiassa meidän tota, niin sellainen tyyppi, kenen meidän pitää hakata, joten katsotaan siitä. Hihi! yes, mahtavaa, sitten on vielä, vielä toinen tyyppi. Vielä toinen tyyppi, joten... ei, ei se ollut toi, ei se ollut toi. No, älkää tulko tänne johtamaan mua. Huh, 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 Kaikki hyvin, kaikki hyvin, okei. Kaikki erittäin loistavasti. Joku oli tästä ihan silleen mua sydän hakkas, mutta, mutta se ei ollut näköjään toi tyyppi, joten nyt mua pelottaa missäkään se on. Onks toi nyt se, mitä mun piti hakaa? Eikö mä hain vieläkin tota poikaa, joten... Okei, sitten sit vaan etsimään. Sitten vaan etsimään, joten katsotaan. Katsotaas päästäks me tästä menee ylös? Päästään okei, okay. mutta mä luulen, että toi on nyt se, ketä seuraa mua, joten. Hakata se! Ei, se ei ollut taska toi! Se ei ollut taska toi, vaikka mun sydän hakkaa ihan sairaasti. Vitsit, miten, miten, miten se ei ollut toi? Mä en ymmärrä, mä en ymmärrä, kuka se sit oli. Kuka se oli toi, ainakin sellainen, kenen mun pitää hakata. Joten onnistuttiin siinä. Ja sit katsotaan nyt, kuka on vihreä tyttö, kenen meidän pitää hakata. Ja odotetaan nyt, miksi tois jahtaa mua. En mä ymmärrä. Okei, okay. mä luulen, että se olisi ollut mun targetti, mutta ei sentään. Joten katsotaan sitten, mistä me löydetään vihreät, että Tuolla se oli äsken käveli, mutta nyt mä en näistä joten vähän pelottaa, että minne se menee. Ja toi tyyppi joten me ammutaan sinne ihan vaan, koska miksei ei. Ja To, mä näin se vihreä tyyppi tuolla, mutta, mutta nyt ei saa päästä ketään meidän lähelle. Sanotaanko näin? Joku tulee kohta kuitenkin selkään ja sitten me, sit me ollaan ongelmissa, mutta joka tapauksessa kolme tyyppiä hengissä. Nyt me tota tyyppiä tuollaista, joten katsotaan löydetäänkö me sitä ja missä se voisi olla. Missä se voisi olla? Missä voisi olla tyyppejä? Nyt pelottaa, nyt pelottaa, kun se on jossain lähellä. Jossain lähellä oli äsken toi tyyppi. Joten minne se meni? Minne se meni, niin se on, se on hyvä kysymys. Etsit. Ihan kenet vaan mä näen, niin mä tapaan sen. Se on niinku se pointti nyt tässä kohtaa. Tässä kohtaa, joten katsotaan, missä te ootte te pienet tyypit, kun en mä löydä teitä. Siellä on yksi tyyppi, jota muuta. Noi. Ja osutti siihen, yes Näin se homma hoituu. Voitto tuli. Ja kuinka tappoja me saatiin? Me saatiin neljä tappoa taas. Se on kyllä kova suoritus. Se on hyvä suoritus. Hyvä, hyvä. Voitto ja hyvin tappoja. Jes, jes, yes yes Tiedätkö, miksi on just noi skinit tossa? Ö, siis sen takia just, koska näissä on varmaan niinku sellaiset tunnistettavat värit. Se on se, se, on se pointti, mitä varten tosiaan niinku, ennalta, ennalta valitut värit tai ennalta valitut skinit, jotta ne on selkeästi tunnistettavat, selkeästi erilaiset, koska muuten siitä tulee sellainen ongelma, että jos olisi vähänkään samanlaiset, ja sitten sä katsot silleen, että okei, mun pitää tappaa Steve, ja sit sä yrität etsiä Stevea, ja sä silleen, okei, täällä on kymmenen Stevea, ja sit sä oot silleen, aha, kukas niistä sitten tapetaan, ja sitten se onkin hankalampaa. Ja sitten katsotaan että nyt, että toi tyyppi, olisiko toi yrittänyt murhata mua? Ei, okei, okay, me yritetään että et jostain punasta, Punasta tyyppiä, katsotaan löydetäänkö sellaista mistään. Ei täällä ainakaan. Toi on muuten hämy tää. tää näyttää siitä, että aina kun mä painan tähän että mulla sydän hakkaisi, kun tossa on tollanen niin punainen merkki tossa totanani, skinissä. Mut se ei oo oikeesti tota sydämen hakkaamista, vaan se on vaan, se on vaan, totanani, tollanen, ominaisuus, mikä tossa skinissä itsessään on. Ja te katsotaan, nyt tuolla oli niin tyyppi, että joku noista varmasti on mun murhaaja. Tai sitten ei. Tai sitten ei. Katsotaan, missä täällä nyt olisi olla sellainen tyyppi, että kukaan. Wow, wow, okei, okay, ei toikaan, okei. Okay. Hämmentävää, hämmentävää. Mistä, mistä mä löydän? Mistä mä löydän nyt te? punainen skini, Mä oon käynyt tämän koko paikan läpi mun mielestä, mutta en oo nähnyt. Eikä kyllä oo näköjään niin sydänkään hakannut kertaakaan enää, joten totan, niin ei oo se toinenkaan niinku löytänyt mua, se ketä yrittää etsiä mua tällä hetkellä. Ja tää on todella hämmentävä tilanne tällä hetkellä. Tuolla on joku tyyppi, mutta sekään ei oo. Voi vitsit. Se muuten on, toi muuten on sellainen tyyppi, jonka toinen noista on sellainen, kenet, ketä on mun targetti, mutta mä en tiedä kumpi se on. Ja ammutaan nyt ensin tota. Ja katsotaan, se kuoli. Yes, loistava. Okei, okay, mun meni yhä tota samaa tyyppiä. Joten en tiedä sit missä se on, mutta joku nyt ainakin hakkaa mun sydäntä. Joten katsotaan tuosta mutta ei. Okei, okay, ei osuttu siihen, joten katsotaan, päätäisikö me nyt ampumaan se uudestaan. Eli toisininen tyyppi varmaan on mun tota niin, targettaa mua. Ja ei osuttu siihen taaskaan, joten voi vitsit. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Me yhä etsiä tota samaa punaista tyyppiä. Joten katsotaan, löydetäänkö me sitä mistään. Mutta mä luulen tietäväni nyt, että kuka yrittää murhata mua, niin se on hyvä juttu. Se on erittäin hyvä juttu, ja tossa on vihdoin toi tyyppi, että katsotaan, osutaanko me siihen. Osutaanko me siihen? Ei osuttu. Okei, okei, se menee tuolla noin. Se menee tuolla noin, joten yritän päästä ampumaan sen, ja katsotaan, ammuta tosta noin. Ei, me väärä tyyppi, me väärä tyyppi! No! Vitsi! Miksi piti tulla takaa joku tyyppi? En tajuu, en tajuu, voi voi. Voi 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 voi! On se aina julmaa. Minne mun... Äh, toi katos. eikö tossa normaalisti näy? Tai tuota, kuin mä pelaajan jäljellä. Mun mielestä näkyy, mutta jos just mulle nyt näy. Hämmentävä! Eikö se yleensä näy? Yleensä näkyy, mun mielestä. Hoho okei, okay, katsotaan mitä täällä tulee nyt käymään. Kuka tulee voittamaan ja mitä tulee käymään. Täällä on vielä aika paljon tyyppejä jäljellä, mutta ei kukaan silti tiedä, että kuka tällä hetkellä on murhaa. tätä mä yritän nyt katsoa, että mitä tää aikoo tehdä. Siinä on ollut paikka. Tässä on ollut sekä, mun olisi pitänyt murhata, mutta no ei selkeästikään kumpikaan toisiaan halua tappaa, joten se on sitten uh, sellainen juttu, että siellä tapahtuu. Tapahtuuko siellä mitään? Hello? Ei tapahdu. Okei. Okay. Mä en tiedä, missä täällä on tota, nyt nämä muut tyypit. Täällä on tyyppi. Täällä on yksi kaveri Afki ollut vaikka kuin pitkä, mutta se vaan seisoo paikalla. Mä en tiedä, onko se hyvä mutta ainakin se on vielä hengissä, joten kai se, kai se jossain määrin ainakin hyvä taktiikka on. Ja katsotaan nyt, en kaappiin Okei, toi ei oo, se, se, tota, nyt mä luulen, että tää sininen kaveri etsii itse asiassa tota punaista tyyppiä, mä en tiedä, minne se sininen meni. Joten, joten se on mielenkiintoista. Mutta nyt toi sai video tapettua oman targetinsa sekä toisen targetin, joten toi oli hyvä. Ja sen jälkeen viimeisenä täällä on nämä kaksi tyyppiä, sen jälkeen se yrittää ampua sen, mutta ei vielä pääse ampumaan sitä. Katsotaan, onnistuuko. nyt. Nyt tois paikka, hyvä paikka, mutta ei, ei pääse tarpeeksi lähelle, joten sitten se yrittää vaan mennä tonne. Ja onnistuu voittamaan, joka tarkoittaa, että uhka voitti tota noin, ja sai kuusi tappoa, mikä on tosi hyvin. Toi oli jännä. Uhka oli nimittäin sellainen, joka oli tosi pitkään niin kuin mun kanssa, tai sitä mä yritin etsiä, mutta ei vaan löytynyt, joten. Tota niin, ei kai siinä. Mä laitan Wilful jo sulle partyyn nytten kanssa. Eli kautta B, tosta Wilful. Niin pääset sitten mukaan. Ja tota noin niin, katsotaan voittoa. Kiir Kiiru sai kans vai? Sulla taisi olla nolla tappoa. Sä vaan piilottelit jossain vai mitä? Mitä ihmettä teit? Kerro mulle. Kerro mulle mitä teit. Uh, Mietipä, jos Nightbot laittaisi linkille Donate. Kuulostaa hämmentävältä, miten se edes toimisi. Mutta katsotaan nyt. Nyt etitään tollasta sinistä tyttöä, joten katsotaan löydetäänkö me sellaista. Sellaista löydetäänkö mistään? Katsotaan, onko toi mun murhaaja. Ei, okei, okay, toi ei yritä mua murhata, joten kaikki hyvin. Uh, ja katsotaan vielä vieläkin. Etitään sinipukunen tyttö. Missä se on? Oi, pop, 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 ei, ei se ei ollut, se ei ollut toi, voi vitsi, taas, taas vaihteeksi, toi, se on toi, se on toi, ketä yrittää varmaan murhata mua tällä hetkellä, joten, katsotaan, ei se ehkä olekaan se, joten, okei, sit me mennään tänne näin vaan, ja katsotaan, onks mulla yhä sama tyyppi on yhä, joo, yhä mun, tota niin toi, targetti, joten tää on mielenkiintoista. Mielenkiintoista, että mitä täällä tapahtuu, mutta täällä tapahtuu paljon tappoja. tulella on tyyppi, kenet mun piti murhata. Jes, loistavaa. Sen jälkeen katsotaan, nyt meni tota punaista, joten katsotaan löydetäänkö sitä. Löydettiin ihan me, joten katsotaan. Siinä ni, ei, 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 Joo joo, vitsit kun ton piti siin tiellä Mmhmhm, itkettää Voi voi, voi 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 Ei kai siinä, ei kai siinä Miksi mulla on joku hidastettu tila käytössä? Miten sulla on? En mä tiedä, miksi sulla on hidastettu tila käytössä. Sä oot kuitenkin jäseni, sulla ei pitäisi olla. Mut en sitten tiedä. Nyt tuossa tosiaan näkyy toi oikealla toi, että kun mä pelaan jäljellä. Mä en tiedä, miksi se näkyy äsken, mutta ei kai siinä. Öö, ne skinit on, koska ei niissä mapeissa voi olla kenenkään oma Niin, niin joo, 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 kyllä mä tiedän siis periaatteessa joo, mutta siis pointti on muutenkin se, että se pitää olla joku tunnistettava, tunnistettava totanu, niin, hahmo. Joten joo, itke pois vaan slinki, okei. Okay. <coughs> Surullistahan tämä on, että mentiin ja kuoltiin, mutta nyt katsotaan miten meidän liila kaveri pärjää. Uh, mä en tiedä itse asiassa, meitä vielä se sama tyyppi jäljellä, ketä äsken tapu meijät. mä en usko, se itse kuoli kanssa, joten okei. Okay. Okei, okay, se kuoli. Miten nämä onnistuukin menen näin siksakkiin täällä No niin, se oli siinä, loistavaa. Aaron kuoli ja tää toinenkin kuoli, joten saatiin saati siitä sitten hyvä voitto, joten ei kai siinä. Slinkon, miksi sä pelleilet? En mä pelleile, en, en mä pelleile, mä pelaan tosissani koko ajan, koska. Mä yritän saada pelkkiä voittoja, pelkkiä voittoja, ois se varmaan vähän tylsää, jos olisi ihan täysin tosissaan koko ajan ja silleen, niin yritetään parhaan mukaan tosiaan voittoja kalastella tai silleen, joten katsotaan, miten menee, katsotaan, miten menee, tosiaan tuntia aina striimaillaan salla, eli toisin on kello 17 aikaa yleensä loppuu, aa ah, siellä just sanottiinkin, joten okei. Okay. Okei, okay, kiitos teille, kiitos teille. Turhaan mä, vastasi turha mä yhtään mihinkään. Joten jatketaan. Ikävä kuulla, jos lagaa. Kannattaa kokeilla, totan, jos katsoo vähän viiveellä sitä videoa, niin silloin saattaa olla, että se lagaa vähemmän. Ja musta tuntuu, että tää on kyllä huono paikka olla, että tää on parempi mennä niinku tänne päin. Ja katsotaan, voi vitsit, heti tuli tyyppi, piti saada tota, niin, tapettu, se oli hyvä juttu. Siinä me tarvitaan vaalea tyyppi, etitään sellaista. Sieltä tuli nepukkatykiltä, tota, niin, ei vitsit, tuli totan, niin, kolme, kolme Ysi, neljä, ei anteeksi kolme, neljä, ysi, mitä, kolme euroa, 49 senttiä, kiitos siitä, tota noin, laitto että, että, ei, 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 miksi mä oon taas tälleen tunnutu. come on, come on, antakaa mulla tunnattu. laitto tosiaan, puhu sillä munamiesäänellä, puhu munamiesäänellä, mä nyt ei puhu vaan munamiesäänellä, Voi vitsit, jes, mä sain ton. huhuhu, okei, okay, okei, okay, voidaan vetää, tota noin, seuraava kierros sille munamiesäänellä, jos sä haluut Haluat, katsotaan mitä siitä tulee. Voi vitsi, se ei ole kyllä kiva. Haluatteko te mä tee silleen? Jos tota, niin siellä kaikki sanoo, että joo joo, niin sit on pakko, mutta jos, jos, ei, niin katsotaan sitten, että mitä tehdään. Mutta joka tapauksessa täällä on nyt te muutama tyyppi enää, joten mua pelottaa aika paljon, että mitä tulee tapahtumaan. Mitä tulee tapahtumaan? mä pelottaa todella paljon. Okei, tuolla tulee targetti. Targetti, joka kertaa ampua mua, joten ammutaan se. Ei! Ei se ei ollutkaan! Se ei ollutkaan se, kenen mun piti ampua, joten mä hämmennyin. Voi vitsi, okei, mutta toi, toi on meidän tarketti joka tapauksessa. Joten ammutaan me siis sinne sitten. Ja katsotaan, osutaanko sinne. Ei osuttu. Joten siitä tapauksessa toi tyyppi tulee tänne nyt. Tuu tänne näin. Ei, minne se meni? Minne se meni? Ei vitsit. Nyt tää on tosi hämmentävä. Tosi hämmentävä. Jossain sydän hakkaa, sydän hakkaa, nyt se on tosi lähellä, tosi lähellä, tosi lähellä, tosi on, lähellä, on. Ei, joo, oli, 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 oli. Okei, okay, ja meni ei yhä tuota samaa sinistä tyyppiä. Se ei oo toi, se ei oo toi, paitsi että täällä on öö, viisi pelaajaa vielä jäljellä. Viisi pelaajaa vielä jäljellä. Me yritetään etsiä tällä hetkellä yhä tuota vaaleansinistä tyttöä. Joten katsotaan. Ei, nyt ei etsitään enää. Nyt mietitään tuota raitapaitasta. Tuollaista öö, vähän lii, liilampaa ehkä, jos vois sanoa. Joka on tuolla tosiaan. Joten katsotaan, päästäänkö me sinne mitenkään järkevästi. Päästäänhän me sillä tavalla, että katsotaan, ettei kukaan tuolta ammu Ei. Joten sitten mennään tästä ne ammutaan tonne noin. Katsotaan, me sinne. Ei osuttu ainakaan vielä. Joten vitsit pelottaa kohta jostain se hyökkää Ja sitten meillä on ongelmia. Joten Tuu esiin, tuu esiin, tule esiin, pikkuinen, missä sinä olet? Voi viitsi. Voi joku, voi joku, tuolla onko tossa? Ei vitsit, melkein osuttiin, melkein osuttiin, okei, tuolta noin. On tuolla tavalla, ei osuttu siihen vieläkään. Sieltä lentää, sieltä lentää puukkoon. nyt lentää puukko, sieltä on oh, että nyt pitää varoa, nyt pitää varoa tosi nopeasti vasta tänne ja katsotaan, osuttaako tuonne noin, ei osuttu sinne niin, vitsit, jos, yes! mä oon sun johonkin, Hohoho! tai noissa on toisensa, en mä tiedä kummin päin kävi, mutta joka tapauksessa saatiin voitta, saatiin neljä tappua. Huh, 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 Loistavaa, loistavaa. No niin, Slinkoni aletaan kiduttaa. Huhu. Huh. Oi, että munamies äänellä. Okei, okay, okei, okay, testataan. Testataan. Hello! Minä olen uh, sanaraadallinen poika. <laughs> Oi ei. Nyt on yritetään murhata tyyppejä. Joo, hehe. Katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Hihi. Okei. Okay. Meidän pitää murhata tällainen musta tyyppi, joten lähdetään sitä sitten etsimään. Ja katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Löydetäänkö me sellaista vai onko se vähän pelottavaa mennä täällä? Mua vähän pelottaa, että, on, että tulee joku tyyppi, joka aikoo tappaa mut. Niin, niin mä tänne ylös piiloon. Ja tuota noin, katsotaan, löytyykö täältä ketään. Ei missään ketään. Mitä ihmettä? Voi harmi, okei. Okay. <tot kuvaus> Pikku valva murha Ei kun murha-ristehillä, hei. Niin, okei. En ole nähnyt ketään vielä. tää on tosi kummallista. Missä ne on? Missä te saakkaatte? <kuvaus> Sinne kuoli loistavaa. <tot kuvaus> kuoli pahan toi lalala. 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 La. Okei, missä on muita tyyppejä? Ei näy missään, nyt kyllä pelottaa, että mitä tulee tapahtumaan. <gülä> Joo. Joo. Voi vitsit, nyt yritetään etsiä tyyppejä. Ja katsotaan, mitä tässä oikein tapahtuu. Hei, hei, älä lyö mua. Älä lyö mua. Mua pelottaa, että se tulee ja huitasee mua. Joten... Tuosta näin. Äh, älä tule ampumaan. Voi vitsit, mä näsin siihen. Nyt mä Sikille, mua pelottaa tosi paljon, että se tulee lyö mua. Ei, Oi, voi, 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 me kuoltiin. Vitsit! Mä en tiedä, mitä tässä oikein tapahtuu. <laughs> niin legendaarinen ääni. Sieltä tuli 2,29 euroa vielä lisää. Kuulostat ihan pikkuvauvalta. Ja musta tuntuu, että toi mun munamies ääni on alkanut mennä enemmän pikkuvauva ääneksi, eikä niinku munamies Munamiehellä on mun mielestä hiukan ehkä matalampi ääni. Se on sellainen niinku... No on se melkein tollanen kyllä, mut on se vähän erilainen ehkä. Mutta joka tapauksessa. Kiitos erittäin paljon, 2 euroa. Ja tota no, niin joo, ei oo nukkumaan minun aika pikkuslinkellä tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa sitten mennään uuteen matsiin. Katsotaan jos tällä kertaa onnistuu paremmin ja tota la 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 Jep, just näin, just näin. Katsotaan, katsotaan mitä tulee menee. Tuli pääsärki, hei, hei. <laughs> just hyvä, just hyvä. Saako ättit? Ossi, jos sä kerrot sun tota, niin pelinimen, niin pääset totta, kai, totta kai messiin. Messiin pääset, messiin pääset. Mä kuolin yhdeksän kertaa ton äänen aikana. Nice. Öö, wow, joku yrittää murhata mut heti. Joku yritti murhata mut heti. Oliks toi tyyppi? Oliks toi tyyppi? Hello. Hello. Ei ollut. Okei. Okay. Hämmentävää. Hämmentävä, hämmentävä. pitikö murhata? Ei, mun piti murhata toi oranssi tytteli toi periaatteessa. Tosta noin, yes, onnistuttiin siinä sen jälkeen uudestaan. Ö, vaaleansininen sininen skini tai vaaleansiniset hiukset tosiaan pitäisi löytää. Joten katsotaan, onnistuuko se. Ei ainakaan täällä ketään jo. Voi vitsi, okei, okay. aha, no niin, se olikin vaikea sitten. No, toi tuli siihen tahtiin mua kimppu, että tos kävi just tolle. Jos siis Slinkille antaisi 50, 50, niin mitä tapahtuisi? Mä en tiedä. Eikö se 50 kestä tunnin niin, että sitä koko loppustriimi? <laughs> Joo, jo, jos joku laittaa 50, niin mä voin kuule koko loppustriimi koko loppustriimi puhuu tollasella äänellä, jos se on sellainen, mitä te haluatte. Mutta joka tapauksessa, tota no, niin ei saatu voittoa, ei saatu tarpeeksi murhia, niin ei päästy, ei päästy tarpeeksi pitkälle. Joten joo, miksi sä tätä pelaat? Sitä varten, koska jäsenet sanoi, että tätä ne haluavat, ja sitä varten me tätä nyt pelataan. Ja kick off line, koska se lilankka lähti hetkeksi aika pois. Ja tota niin sitten ei muuta kuin uuteen matsiin, ja katsotaan mitä tulee. Ai niin, mutta pleikalla ei pääse. Joo, pleikalla ikävä kyllä ei pääse. Joku donaa 50. Niin, super laittaa 50, niin se on kuule. Ihan aika kova, aika kova, jos joku niin tekee, mutta en usko, en usko, että niin tekee. Ja muistakaa tosiaan, että totani, ilman lupaa ei tietenkään saa alkaa mitään superchatteja tekemään, jos ette tosiaan omista rahoistanne vastaa. Ja tota noin, niin mitäs tapahtui, jos Lincolnille 500 euroa? Mystery Masteri laittoi mulle silloin, tota noin, niin mun mielestä se oli 300 euroa, mitä se yhteensä laittoi. Se oli aika raju kyllä. Aika raju, aika raju. Onko tää niinku 50? 5 euroa ja 50 senttiä nebukka. Kiitos erittäin paljon. Tota noin, wow! Etkö joku yrittää nyt tarkettaa mua? Tarkettaa mua, oliks toi tyyppi? Toi tyyppi, tosta noin, yes! Haha, mä odotin sua! Mä odotin sua! Haha! Yes, loistavaa, loistavaa. <gih> Kiitos nebukka erittäin paljon. Tosta noin, tota Oliks sulla jotain toiveita ton lisäksi vai, vai oliks toi vaan? Oliks toi vaan lahja mulle? Tota noin kiitoksena kaikesta, mitä mä oon tehnyt. Okei, nyt niin me tosiaan tota siniraidallista tyyppiä, joten katsotaan löydetäänkö me sellaista. Vai missä se oikein on? Missä se oikein on? Tuolla joku. Ei, sitä me ei haluta. Sitä me halutaan etsiä, mutta vitsit, vitsit, kun nyt pitäisi vaan jostain löytää, mutta ei, ei löydy, ei löydy tuolla, ei, toi on eri tyyppi, toi on eri tyyppi, tota me ei etitä ja se ei yritä murhata muakaan, joten joo, kaikki hyvin, ja tota oli, niin, wow, toi yrittää murhata, mutta ammutaan sitä, haha, sinne kuolit, sinne kuolit, ja joku yrittää tarkoittaa muuta tällä hetkellä, mutta mä en tiedä kuka se, onko se toi tyyppi tuolla, joten ammutaan sinne, niin, ei, ei joo, joo, ha voitto tulee! Näin se homma hoituu! Loistavaa, loistavaa! Oho, mun pitää etsiä lilaankka, kato löydänkö mä sitä. Löydänkö mä sitä täältä näin? Oliks tossa välissä? Ei ollut, ei ollut, ei ollut, ei ollut, ei ollut, ei ollut, ei ollu, en löytänyt, sorry. Sorry, sorry, katsotaan, missä näkyy. Tossa oli lilaankka, tolla tavalla. Noin, tri, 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 trilaankka. Joten loistavaa. Voitko matki SCPn ääntä yhden matsina? Mä en tiedä miltä SCP ihan tarkkaan kyllä kuulostaa, ikävä kyllä. Se mä, ei, ole, ei ole sellainen tunnistettava ääni, sanotaanko näin. Niin se on vaikeampaa, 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 mutta tota noin, niin, onks kuutti hyvä tyyppi? Hmm, ihan kiva, ihan hassu. Hassu, hassun hauska tyyppi. Öö, joku yrittää heti tarkoittaa mua. Siinä, jes, saati hakattu se, ja sen jälkeen tuolla on toi tyyppi, joten meidän pitäisi päästä sen luokse. Joten katsotaan, tyyppi, jes, kaikki hyvin, kaikki hyvin, ammuta tosta noin. Ei VITSIT, kun toi on niin vaikeeta, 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 vaikeeta. Ah, ah. Voi, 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 voi. Ei voi mitään, ei voi mitään. Tää on hankala. Hankala peli. Varsinkin silloin, kun just toinen tietää jo, että mä oon murhaaja, niin sit se on, Tai tietää, että, niinku, että se on mun targetti, niin sit vaan silleen, että no, okei, okay, nyt on vaikea. Vaikea tilanne, mutta ei siinä, ei siinä. Voitko matkia tubu tai Savaa seuraavassa matsissa? En mä, en mä taida tubu tai tsavaa, ellei sit ollut just... Mä en oikein... No, en mä ees tiedä oikein... En mä tiedä, onko niilläkään mitään sellaista oikein spessua kuitenkaan niinku ääntä tai puhetta tai äänenpainoa tai muuta sellaista, mutta, mutta ei kai siinä. Voitko pelaa tosi matalalla äänellä? Kyllä sekin onnistuu. Kyllä sekin onnistuu. Mutta, mutta tosiaan en mä ala, en mä ala tota noin, sekoilemaan ihan turhaan tota noin, ihan hirveästi, jos ei, jos ei mitään sen erikoisempaa tapahdu. Tota noin, AF-robotin ääntä. Mikä on AF-robotti? Mä, mä, en tiedä. Ikävä kyllä. Täällä on kuusi tyyppi tällä hetkellä hengissä. Katsotaan mitä tapahtuu. Lila näköjään disconnectas, joten niissä tota, niin se rimuuvattiin partista. Voisin muutenkin muuta aina välillä tehdä silleen. Mä kick offlineaan. Eli äh, poistan offlineissa olevat pelaajat, mutta tällä hetkellä siellä ei ollut ketään. Joten katsotaan nyt. Nyt löytyy. Nyt löytyy tyyppiä sinne kuoli. Ja täällä oli tää tyyppi, ketä tappoi mut joten ilkeä. Ilkeä tyyppi. No niin, katsotaan. Okei, siinä on tyyppi. Okei, mä en tiedä mitä se tekee, mutta teki tolle. Ja tota, uh, nyt mä hukkasin kaikki pelaajat. Minne ihmeessä kaikki pelaajat meni? Täh, mikä juttu? kauta täällä on yksi tyyppi. Tää oli nyt se, että me seurattiin mun mielestä aika pitkään. Joten neljä tyyppiä hengissä tällä hetkellä. Muutama pitää enää löytää. Kato, onko joku niinku piiloutunut vai mitä varten? Mitä varten niitä ei löydy? Siinä on yksi tyyppi, sinne kuoli. Loistavaa. Okei, sit meillä on kolme tyyppiä enää hengissä. Joten ne pitää löytää. Tuolla on yksi tyyppi. Kato, nyt, nytten, nytten. tässä on viimeinen tota, taistelu. Kato, kumpi tulee voittaa. Aha, ei ollutkaan viimeinen taistelu. Joten ei, ei kumpi tulee voittamaan. Siellä se on. Ja sinne on tai jos on siinä. Se oli kaunis ammus, se oli uhka, ketä sen hoiti. Joten nätisti ammuttu, joten loistavaa. Nätti, nätti. Miksi ne oli partissa? Koska siinä sanottiin, että tota noin, äm... Siinä sanottiin, että Lila poistui. Lila poistettiin partista, koska sä olit offline. Mutta nyt sä ehkä pääsit mukaan, toivottavasti. Joo, tosta taitaa olla Lilankka. Ehtisit tänne, joten loistavaa. Loistavaa, loistavaa. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Öö, tästä näittämät tänne näin ja sitten uoppaa. Ja ei, kerrankin kun mä aika pitkällä tää päässä, niin mä oisin halunnut päästä tonne, mutta mä en ehtinyt, voi vitsi. Harmi, Stome, joo, sori. Mä en nähnyt sua, tota noin, Stome. Nolla, nolla. Joo, no se on nolla loistavaa Okei, okay, sitten, kuka se on meidän targetti? Tollanen, öö, tyttö Tyttö, tyttö, etsitään tyttöä Etsitään sinistä Sinistä ja hullua Sinistä, sinistä, hullua tyyppiä En mä tiedä, onko toi sininen vai onko toi enemmän niinku öö, Liila vai mikä, mutta joka tapauksessa Sellaista me etsitään, Tuossa se varmaan oli Itse asiassa jo, se oli toi Ja me, me äsken jahtas joku, joten katsotaan subs, okei, Hän mä tiedän, että se sininen tyttö oli nyt tuolla päin, mutta Mut silti mä en oikein tiedä, että missä se siellä oli. Joten mä en uskalla mennä tonne niinku ihan muuten vaan sekoilemaan ihan hirveästi. Joten no mennään. Mennään katsomaan, mennään katsomaan. Jos mä vaan löydän sen, niin se olisi aika hyvä juttu. Tossa se nyt ei ainakaan ollut. Joten siinä tapauksessa me mennään takaisin tänne ja katsotaan sitten, oliko toi, toi tyyppi nyt mun targetti vai toi, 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 yes! Mä sai hoidettu se. Huh, loistavaa sen jälkeen, mitä me En mä tiedä. En mä tiedä, mitä Mutta joku, joku targetoi mua. Joten ei, ei sinä ainakaan. Et ainakaan. Voi Mä menen tänne nurkkaan sit miksi tarkoitat mua? Okei, okay, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Joku nyt, joku nytte jahtaa mua, joten... Yes, siitä. Mahtavaa. Mahtavaa sydän hakkas niin kovaa, että mä luulen, että joku seuraava vieläkin. Okei, okay, se on toi poika varmaan. Joten katsotaan se taas, tuleeks tuolta noin. Tuleehan sieltä. Yes, saati hoidettu sekin. Me haetaan yhä tuota samaa tyttöä. Me haetaan yhä tuota samaa tyttöä, joten katsotaan mitä tulee tota, tapahtumaan. Onnistutaanko siitä? Onnistutaanko siinä vai ei? Eli toi tyyppi on nyt asiassa mun tota, oli taas tollanen targetti joten loistavaa Vieläkin tämä tota samaa tyttö Mitä se teit? Mitä se teki? Se yritti alkaa mut ei ja sit mä menen ja mukaan tyhmästi Joten joo, mulla oli neljä tappoa, mutta mä en tiedä mitä varten mä annoin ton tyypin tappaa Mut mulla oli ihan hyvä mahdollisuus olla se, mutta tein tyhmästi Tein tyhmästi, tein tyhmästi Joten ei siinä, ei siinä. Pelit ei suju. Jep, pelit on aika vaikeita. Tiedän, tiedän, että tämä on vaikea peli. Kick offline tosiaan. Ja sitten ei muuta kuin hetkinen, niin miksi mä oon tällaisessa muodissa. Mä en tiedä, mutta laitetaan sitten me takas näin. Ja sitten ei muuta kuin jatketaan ja katsotaan, miten tulee menemään. Tää on hyvä tässä syödä samaa aika. Varmasti on hyvä syödä samaa aika kun oot itse pelissä. Niin, tota, niin se kuulostaa, kuulostaa erittäin järkevältä ja helpolta, helpolta idealta. Joten katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Jatketaan. Wow! Huhuhuhu. Ei ollut reilu tollanen spavni, mutta ei onneksi kuoltu, joten kaikki hyvin. Ähm, tässä muuten nyt kannattaa ehkä tehdä silleen, että... Toi, toi tyyppi, toi tyyppi! Ei, ei se toi tyyppi! Okei, okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Otetaan tosta noin, tollanen. Ja katsotaan nyt, että tulee tyyppejä niin paljon, että mua vähän pelottaa. Mua vähän pelottaa, että mulla käy huonosti. Katsotaan Invisible, kelpaa, kelpaa. Ketä mä etin? Mä etin valkoista tyyppiä, joten okei. Okay. Soiva Se on hyvä tietää, että ketä etitään Ja sitten yritetään katsoa, että löydetäänkö sellaista. Eli hyvin vitsi mä säikäli ja sairastin, kun mä luulin, että se oli toi tyyppi, mutta ei sit ollutkaan. Nebukka, vitsi mä en löydä sua nyt ihan nopeasti. Mä laitan sun sitten, kun niin, öö, peli, peli on siinä vaiheessa, että voi lisäillä sua. Ja tuota, niin, hetkinen, täällä oli yksi tyyppi piilossa. ei toi ollut se, ketä mä etin. Ei, mä etin vieläkin valkatakkisti poikaa. Joten... Joten mennään sitä etsimään ja katsotaan nyt, vedetään taas näin yksi potioni uudestaan Katsotaan mitä me saadaan, plainesi ei kelpaa, ei kelpaa, en ois halunnut Okei, nyt niin mä voin laittaa sulle P, Ka, ö, alaviiva, tykki. Noin. Loistavaa. Sitten odotetaan. Sitten odotetaan, odotetaan, katsotaan mitä tapahtuu. Odotetaan tuosta uusi tollanen ja selkeä lähetään eteenpäin katsomaan löydetäänkö me täältä ketään. Ketään mistään. Ei ainakaan vielä, joten okei siinä on toi tyyppi. Siinä on toi tyyppi. Vitsit! Ah! Vitsit! Minne se meni? Minne se meni, mä en tiedä, mutta onko toi nyt mun targetti? Ei, okei, okay. sä et oo mun targetti, koska muuten toi ei pomppis tolleen. Joten kuka, kuka yrittää jaarta mua? Mä en usko, että se on toi, koska tota niin se... Uh, silloin itse asiassa koko ajan sama targetti ollut ja se ei ollut äsken mun targetti, joten se ei ole se. Se ei missään nimessä voi olla se. Ja katsotaan sitten täällä, täällä, joku tyyppi. Ei, ei ikävä kyllä, ei, ei. Okei, okay, mulla on vieläkin toi valkoinen tyyppi mun Mun targettina, joten mua vähän pelottaa, mitä jos tulee tapahtumaan. Voisi voisin vetää vielä täällä se nyt, ellei tää nyt ole joku tyyppi. Ei vitsi, onko se tää? Onko se oikeasti tää? Mä en oo täysin varma. Mä en oo täysin varma, mutta kun se voisi olla tää. Oli se! Oli se se! Ja sitten Please, alaa, yes huh, se ei ollut toi. Okei, okay, menitään vielä tuollaista valkasta tyttöä, nyt se muuttu hiukan, joten tiedetään ainakin mitä etitään, ja totana, niin katsotaan löydetäänkö me sellaista yhtään mistään. Eli lähdetään tosiaan pomppimaan täällä näin, ja katsotaan näkyykö täällä, jossain, on. Itse asiassa mä tiedän missä se on. Mä tiedän missä se on. kattokaa, kattokaa sorry. Yes! Loistavaa! tit, tit, että se oli toi. tit, niin se tit, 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 oli tit, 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 oli. Todella hämmentävää, todella hämmentävää. Se valkoinen on uhka, okei. Okay. Joo, mutta se uhka on onneksi kuollut jo, joten kaikki hyvin. Öö, kolme henkilöä jäljellä, joten öö, siinä tapauksessa meidän pitää vaan yksi tyyppi ja tappaa se, joten ei kai siinä, ei kai siinä. Mä varmaan mä näin äsken jossain jonkun, joten tuota, meidän pitää vaan etsiä uudestaan, joten otetaan tosta tollanen. Ja katsotaan, mä ajattelin, että mä voisin ottaa muutama, muutama tosiaan tollasen lisää, jos tarvittaisiin vaikka niitä. Ja katsotaan nyt, öö, jossain nyt oli tyyppi, niin mua pelottaa, että joku tulee yhtäkkiä selkään tai jonnekin ja sitten se tappaa mut, Mutta en mä usko, en mä usko, että kuka nyt selkä selästä tappais mua Voi vitsit, voi vitsit Pelottaa siellä Siellä on yksi tyyppi, ammutaan sinne, katsotaan osutaanko Osuttiin, jees! Loistavaa! Me saatiin kolme tappoa, oltiin ykkösiä Joten täydellistä keiketä chattiin, keiketä chattiin, toi täydellisesti Joten joo Pääsekö pääseekö sinne minemappiin pleikalla siihen sun yhteen? Öö, siis joo, tarkoitatko sä Konnasaarelle? Konnasaarelle tota, niin pitäisi päästä jo kaikilla alustoilla mun mielestä, mutta tosiaan öö, pitää olla minekonna, että sinne sit pääsee. Mä en oo täysin varma, oot sä minekonna vai mikä konna, mutta joka tapauksessa nyt päästiin tänne. Wiu! maahan. Eh, ei äiritty, ei ääritty! Ei ääritty. Vai voi voi! Voi voi, voi voi! Öö, toi kuulosti jännä, että se on uhka, onneksi se on kuollut, onneksi uhka on kuollut, niin kaikki on hyvin. Jep, just näin, just näin. Mä en tiedä kanskaan, mitä toi tarkasti, mutta nytten, nytten lähdetään etsimään typejä. Katsotaan, mitä tästä oikein tulee, löydetäänkö. Mietitään tollasta. nytten, ups, okei, okay. me ollaan itse tollanen sininen. Mä en tiedä, onko se mitään väliä, mikä mä oon itse, mutta joka tapauksessa katsotaan nytten. <coughs> mä oon kiltisti täällä näin, en tapa ketään. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Missä te ootte, te pienet? Öö pieni tää tyyppi. Missä sä oot, sä pieni tää tyyppi, kun mä etsin sinua? En tiedä. En tiedä siinä. Ei, se on väärä. Väärä tyyppi. Meinaa sen mutta se on eri, eri tyyppi, joten ei tapella sitä. Vieläkin jotain samaa tyyppiä, joten mielenkiintoista, mielenkiintoista. Öö, katsotaan, ne löytyykö jostain. Joku tyyppi. Missä se voi olla? Mä oon käynyt jo kattoon niin vähän, vähän, joka puolella, mutta en mä tiedä liikkuu se vai pysyykö se paikoilla, mutta joka tapauksessa mä en nähnyt sitä, niin toi on hämmentävä. Kannattaa aina näitä selän taakse mennä juoksi. Onko se toi tyyppi? On toi tyyppi. ammuta tosta noin. Ei osuttu. Okei, okay, sitten me mennään täältä näin ja katsotaan. Tosta noin. Hakataan se. jesmas mä saikaa. ei hakattu se, joten sitten etsitään tällä hetkellä tollasta, joten mennään katsomaan, löydetäänkö sellaista mistään. Mistään, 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 mistään. Okei, okay, toi tyyppi yritti ehkä murhata mua, joten äh, ei se tullut tänne. Okei, okay. tuolla olisi toi meidän tarketti ollut tosi kaukana, joten mä en usko, mä osuisin siihen, jos mä teen tolleen. Enkä osunutkaan, niin kuin mä arvasin. Mutta äsken tässä oli tosiaan joku jahtas mua, mutta se lähti pois. Joten sit me lähdetään etsimään tosiaan tuota toista, toista, tyyppiä. Ja katsotaan, löydetäänkö me sitä jostakin helposti. Koska mä en tiedä, missä se sitten oikein olisi. Siinä se olisi nyt. mutta siitä niin, yes, loistava jälkeen katsotaan, kuka se meidän seuraava targetti on tollanen. Valkoinen, valkoinen tyyppi, joten sitä me etitään sitten seuraavaksi. Öö, toi on hämmentävä, kun toi on, niin näyttää siltä, että se on joku musta valkoinen kuva. Se on toi tyyppi. Se on toi tyyppi. Pup, <tii> Just pääsin karkuun! Just pääsin karkuun! Onks toi, toi on muuten se, ketä murhaa mua sitten? Vaalesiniset hiukset, niin murhaa mua. Murhaa mua, murhaa mua. Missä se on? Missä se on? Missä on vaalesiniset hiukset? En tiedä, en tiedä. Täällä on neljä tyyppiä hengissä. Enää muutama tyyppi pitää saada hakattu, niin se on siinä. Mutta tällä hetkellä mulla ei ole mitään tietoa, missä se on. Onks se toi tyyppi? Ei toi, ei se on. Se on toi! Ei vitsit! Ah, voi, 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 voi. Lähellä oltiin, mutta ikävä kyllä epäonnistuttiin. Sitten siinä oltiin kahdella murhalla tosiaan kuitenkin tuota noin, eniten tappoja saanut kuollut tyyppi, mutta se ei riitä mulle, se ei riitä mulle. Ei todellakaan, ei todellakaan. Voi voi, okei, okay, kick off line, kick offline, kick offline. Joten sitten ei muuta kuin uutta yritystä kehiin ja yritetään saada tosiaan voittoa. Ei pitäisi olla hankala, ei pitäisi olla hankala, koska se on vaan niinku muutama pieni tappo, niin se on siinä. Oppa, ei mä mokasin ton. No ei mä ois muutenkaan ehtinyt. Kymmenen, kymmenen noin sekuntia jäljellä. Kirsila on jo 10 ei 4 voitt voittoa en mä osaa. Nebuka sai ensimmäisen voittonsa. Loistava. Loistavaa, Ehkä mä oon jo tyytyväinen sitten, jos Nebuka sai ensimmäisen voittonsa, niin ei saa, mä en saanut voittoa. Tärkeintä on, että kaikki saa voittoja, niin sitten kaikki on tosi kivoja. Ja katsotaan sitten, ketä on mun targetti. Mun targetti on sininen ja täällä on ihan sairasti tyyppejä. Täällä on ihan sairasti tyyppejä, ja siellä oli mun sydän hakkas heti, niin mulla ei ole mitään hajua, että kuka se oli. Mutta joka tapauksessa katsotaan nyt, toi sininen tyyppi pitää löytää vaan jostakin. Siinä! Hello! Moi! Noi, sitten seuraava tyyppi pippi, pitää löytää jostain. Ää. joten katsotaan, mistä löydetään. Eli siis tollanen ruskea hiuksinen toi itse asiassa tyyli. Tyyliin toi, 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 toi. Yes, loistavaa. Sen jälkeen äh, siniset, tota niin, vaaleansininen huppari, ruskea hiukset siinä. Yes, loistavaa. Loistavaa, loistava, loistavaa. Loistavaa. Tuleeko sieltä se toinen tyyppi kanssa, ketä jahtaisi äh, jahtas mua? Ei, okei. Okay. Sitten mietitään tollasta. Okei, okay. siinä se on. Ammutaan. Ei, osuttiin. Yes, loistavaa. Siinä mietitään valko, tota noin, takkista tyyppiä. Joten valko takkinen poika, missä sä olet? Huuhuhu, se on, yritti hakata mut. Ei sekin yrittänyt tehdä yhtään mitään, mutta joka tapauksessa valko poika. Siinä. Yes, loistavaa, loistavaa, loistavaa. Sitten mietitään mää, purple. Purple tyyppiä tää mutta tosta noin ja sitten katsotaan osutaan, kun mä... Oh, Haha! Seitsemän tappoa! Mitä? Mitä? Seitsemän tappoa! Easy voitto! Oi että, toi oli kyllä... Toi oli kyllä kova! Bläh, sanoo Ilmari. Jep, mutta mä oon sitä mieltä, toi oli... Toi oli kyllä suoritus, jos joku. Huho. Seitsemän tappoa. Ei kai siinä, ei kai siinä. Tosiaan striimissä pelataan aina siis yhtä, yhtä peliä per striimi. Tänään se on tosiaan assassinsi! Jos haluaa päästä vaikuttamaan siihen, mitä pelejä pelataan, niin jos liittyy disco-konnaksi siitä liitonoppulasta, niin siellä pääsee tosiaan välillä äänestämään to vaihtoehdoista ja voi ehdotella myös erilaisia pelejä, joten sellainen kannattaa miettiä. Ja, to, katsotaan sitten, mutta on tuolla tavalla. Osuttiin! Jes, loistavaa. Sitten mietitään tuollaista, sit to tuollaista. Oransia öö, oranssia tyttöä. Oranssia tyttöä etsitään, joten katsotaan löytyykö sellaista. Tuolla on pelottavia tyyppejä, joten me mennään ehkä tänne päin ja katsotaan, ettei toi mitään mulle. Ei se ainakaan voi mun mielestä tehdä mulle mitään, mitään pahaa yhtäkkiä vaan, joten katsotaan taas, taas. Tuolla on yksi tyyppi, tuolla on kaukana monta tyyppiä. Miksi seuraat mua? Miksi seuraat mua, kun me ollaan kavereita? Me ollaan kavereita. Ei, ei kaverit seuraa toisiaan. Vieläkin mä etin tuota samaa tyyppiä, joten katsotaan, onko toi nyt mun murhaaja vai mitä varten se tekee tollasia pelottavia juttuja. En mä tiedä, en mä ees tiiä. ei, ei toikaan yritä murhata mua, joten okei. Okay. Sitten, sitten, jossain, jossain nyt on lähellä, että joku yrittäis murhata mua. Se on varmaan toi tyyppi. Tyyliin, oisko? Ei, okei, okay. hups, Hops! Enkä mä etsi tota valkoista just. En ettiny, okei. Okay. Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Okei, okay. toi musta tyyppi ei ainakaan yrittänyt murhata mua, se on hyvä juttu. Joten se tarkoittaa periaatteessa sitä, että toi varmaan yrittää murhata mut. Ei yrittänyt! Mitä? Musta ja valkoinen ei yrittänyt murhata mutta mä yritän etsiä silti oranssiin. Miten on mahdollista? Miten se on edes mahdollista? Eikö se yrittä murhata mut? What? Mitä? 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 Mä muist... Mitä? Mitä? En mä ymmärrä! Ähä. Selittäkää mulle! Mitä tosta tapahtuu? Miten voi olla tolleen? En mä ymmärrä. Voi, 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 voi. Okei, okay, toi oli todella hämmentävä. Niin! What the? Niin! What? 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 Ei, okei, okay, ehkä mä ymmärrän. Okei, okay, mä voin kertoa, mitä se oikeesti tapahtuu. Ja ei, niin mut mut, niin mut pointti oli se, että Okei, okay, oli se, että oli neljä henkilöä jäljellä. Mä ammuin sitä ja mä stunnaan nuin. Ja sama aika se ampui toiseen suuntaan ja se tappoi oman targetinsa, jonka jälkeen sitten se olikin taas mun targetti, jolla mä oisin voinut ampua sen, mutta se oli siinä kohtaa liian myöhäistä, koska mä olin jo stunnaantunut, sit se vaan käveli mua ja tappoi mut. Joten silleen se tosiaan ikävä kyllä toimi. Joten kyllä mä tiedän, kyllä mä tiedän miten se varmaan toimi todennäköisesti tolle. mutta tota, niin silti ei siinä mitään. Ei siinä mitään, ei siinä. Moi! Okei, okay. hämmentävä tyyppi, kun tulee tolleen vaan kiusaamaan. Kiusaamaan! 2 euroa 29 senttiä, moi! Eikö mulla on kuudelta treenit, niin joudun lopettamaan nebukka, ikävä kuulla. Ikävä kuulla, että joudut lopettamaan, mutta me ollaan muutenkin lopettamassa kohta onneksi, joten ei mitään hätää. Ei mitään hätää, mutta erittäin suuri kiitos vielä kahdesta eurosta, ei kun kahdesta ja 30 sentistä. En minä tiedä, mutta kiitos joka tapauksessa. Ja tuota, no, niin katsotaan nyt, tonne noin uudestaan. Ja ei me osuta kyllä tonne noin ollenkaan, joten vähän pelottaa, että tulee nyt toi murhaa mut. mutta ei, okei, toikaa toikaan ei mun murhaa. Toi voisi olla mun murhaa, miksi muuten se kattois mua noin vihaisesti? Miksi muuten se kattois mua noin vihaisesti? Okei, yritetään osuttua. Ei osuttu. Okei, ehkä me mennään nyt tänne näin saman lössiin tästä näin vaan ja sitten. Okei, oh, toi. Yes, loistavaa. Loistavaa. Sitten mietitään tota. Sitten mietitään tota. Siinä on muuta. Osutaanko? Yes, osuttiin. Sitten me tota. Sitten mietitään tota. Sitten tota. Sit me öö, mä en edes tiedä, kuka se on, ketä me etsitään ihan tarkkaan, mutta joka tapauksessa se oli tollinen tota, niin Uh, ruskeahiuksinen, ruskeahiuksinen tyttö. Joten katsotaan löydetäänkö me sellainen tyyppi. Löydetäänkö me sellainen tyyppi. Ei sitä koskaan tiedä, ei sitä koskaan tiedä. Pelottaa vähän, täällä on tyyppejä niin paljon. Että jostain kohtaa joku tulee ja tappaa mut ihan vaan ilman syytä. Ilman syytä, okei okay, nyt sydän hakkaa, nyt sydän hakkaa. Tule tänne näin, tule tänne, ei okei okay, se lähti poispäin, se lähti poispäin. Se on varmaan tuolla, se on tyyli tossa. Tyyli tossa. jos, yes, yes. marvasin, marvasin. arvasin. sit tyttö, onks täällä? Ei. Okei, okay, Okei. Okay. Ajoitus. <coughs> Toi oli ärsyttävää, se just tuli tonne noin. Se on 2 ,29 euroa 29 senttiä, jep, iso kiitos Nebukalle tosiaan näistä. Mutta joka tapauksessa, joo, fh chatti fh chatti miksi tapat koko ajan mua? Nebukka, mä tapan sen, joka on mun, tota noin, tosta noin mapissa. Sen muu pitää tappaa, tai sit se, ketä on mun targetti. Siinä on kaksi tyyppiä, kenet mä tapan. Öö, muita mä en pysty tappamaan. Joten katsotaan, miten tulee tapahtumaan. Tällä kertaa yritän saada nyt voitto. Nytten, jos saatais voitto, niin se oli, Siitä sait, jep, F-chatti, fh chatti Otin tyhmän riskin, mä löin sitä vaan, koska mä olin silleen, että hei, sä oot tyhmä. Ja sit se ei ollutkaan tyhmä, ja niin, no sit kävi tolle. Se olikin nerokas tyyppi, se oli nerokas taktiikka. Ja tota no, niin katsotaan, miksi toi tuijottaa ja mua tolleen. Miksi toi, okei, okay, ei se ollut toi, huh. Onneksi mä en lyönyt sitä. Toi, siitä aika paljon kyllä pitkäksi aikaa tunnautuu, kun lyö jotain. Et se on kyllä virhe yrittää ihan randomilla vaan hakata jotain. Joten suositeltavaa on, että ei tee sitä. Ja tota, nyt katsotaan. pelkää F chatissa joten cool. Nätti, nätti, nätti. Öö, katsotaan nyt. What? Okei. Okay. Öö, me odotetaan. Löytyykö täältä joku? Nyt niin mä tiedän ainakin, että toi sininen tyyppi ei ollut mun öö, murhaaja. Joten se on hyvä juttu tietää. Ja katsotaan sitten tuolta noin. Uh, tuleeko toi tänne näin? Okay. Ei. Okei, okay. ei. Okei, se tulee tänne kyllä. Se tulee tänne näin. Joten... Voi vitsit, voi vitsit, voi vitsit. Okei. Okay. Katsotaan, ammutaan sitä. Ei, mitä? Mun puukko lens kans! Mun... <coughs> Kertokaa mitä kävi! Kertokaa mitä kävi! slinkki kuulitko? Mehän ollaan kaikki samassa mapissa. Jep, pitää paikkansa, pitää paikkansa. Että joo, ei ihme, että tapan koko ajan näitä tyyppejä, jotka on täällä mapissa, mutta tosiaan siis se, joka on tuolla noin, niin. Se, tai se, ketä mulla lukee mapissa, että sitä pitää tappaa, niin sitä mä yritän totta kai targettaa. Olen tyytyväinen yhdestä Gold Snapista. Tää Snapista. Mikä se on? En ymmärrä. Miksi sä oot piilossa? Kukaan piilossa? Mä en tiedä kukaan piilossa. En tiedä kukaan piilossa, mutta minä ainakaan en ole. Viltsi on. Vil, viltsi. Viltskon on piilossa. Joo, joo. Nini, nini, niin, niin, niin. okei. Joo, joo, jo. joo. Joo, joo. Siltä se kysyy. Mä voin paljastaa Viltsin. Vil, viltsin. Vitsin piilon. Mä voin paljastaa Viltskun piilon. Se on varmaan täällä. Täällä piilottelee, kattokaa. Uuh, ei ookaan. Ei oo täällä. Hmm. Missä on Vilsku? No niin, no niin. No niin, tää on taas näitä Wildsin piiloja tosiaan, joten ei kai siinä, ei kai siinä. Okei, joo, Viltti on kojulla, kyllä. Ainahan se on täällä. Ainahan se on täällä. Kaikki juoksevaa ohi. Mä en tiedä, yrittääkö joku etsiä tuota tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa. Onko mulla Optifine? Ei Optifine mulla. Mutta nyt katsotaan, kuka täällä tulee oikein voittamaan viisi tyyppiä jäljellä. Siitä lähtee ammus. Ei osu ikävä kyllä. Nyt noin tietää toisensa. Aha, ei tiennytkään. Okei, okay. tää on selkeästi ylivoimainen tyyppi. Tää oli muuten se, ketä tappaa niin, ei voi mitään, ei voi mitään. Mutta katsotaan, katsotaan, saako tää tyyppi voitettua kaikki vai miten tulee menemään. Hyvä piilo on, jep, oli hyvä piilo, mutta nyt se paljastui, ikävä kyllä. Ikävä kyllä, siinä lähtee taistelu ja toinen voitti, ei voi mitään. Haha, sinne meni. Sinne meni. Nyt meillä on kolme tyyppiä jäljellä. Jos joku vaan tietäisi, missä viltti on, niin sen voisi vaan käydä tosta noin tappamassa, mutta öö, katsotaan, tietääkö kukaan. Tuolla meni äsken ainakin itse asiassa toi, tota noin, juttu, juttu meni tuolla mun mielestä, tota niin, siellä meni raiteilla tyyppi, mutta, mutta ensin on täysin varma, mutta nyt tulee, nyt tulee paikka, katsotaan miten käy, täältä lähtee, ei, okei okay, sä et tiedä missä se on, hups, mä taas tein tyhmä tyhmän jutun, mä en tajunnut, että mä missaan kaiken, mä missaan kaiken, jos mä en oo täällä, okei, okay. ja hävittiin, Okei, okay, se oli varmaan täällä se viimeinen murha. Ei ollutkaan. Okei, okay, se oli varmaan täällä se viimeinen murha. Kyllä. Ei, ei. Mä en tiedä, missä se viimeinen murha oli. Sorry, mä missasin sen. Mun moka, mun moka. Joten joo, okei, okay, en pelaa Viltin kanssa Assassinsia. Kannattaa, se on hauskaa. Se on hauskaa pelata. Viltin kanssa on kiva pelata, kun Viltti vaan piilottelee, niin se on helppo tappaa. Helppo tappaa. Kuka ton äsken siis voitti? Katsotaan. Ö, Viltti voitti kahdella tapolla. Mitä? Viltti! Vitsit! Vääkö hyvin? Nätti, nätti. Toi oli loistava. Okei, siinä tapauksessa, tota no niin, nyt targetoidaan vilttiä ja tapetaan se äkkiä pois. Paitsi mä en tiedä kuka viltti, niin eihän se onnistu. Hetkoon, en muuten. Ei ku, What? Hetkonen, sanokaa, että tässä on normaalisti se oranssityyppi vai mitä Miksi sulla ei ole vaateita? Mikä juttu? Okei, okay, en tiedä. Älä tuu tappaa mua, please. Okei, okay, kiitos, moikka. Missä kaikki on? Missä kaikki on? Miksi ei kukaan alakerrassa? Mä oon nyt tosi hämilläni. Kaikki on yläkerrassa tyyli. Okei, okay, mä tuun sinne ylös sitten. Tappelee teidän kanssa, jos te haluatte. Mä sanonut, että on hyvä piilo. Jep, on se, on se. Mäkin voisin mennä sitten jonnekin piiloon vaan, jos se olisi sitten. Spro-taktiikka. Spro, spro taktiikka pro taktiikka Katsotaan nyt tuolta, mennään, tuolla on toi tyyppi Ammutaan nyt sinne, niin tässä kohtaa osutaanko, please peruta, ei, okei, okay, ei peruttanut Okei, okay, siis me odotetaan, odotetaan, voi vitsi mä säkäni sua Hyi, kauhea. ei saa tolleen tehdä, okei, okay, ammutaan tonne noin, tolla tavalla Osutaanko, osutaanko, osuttu. Okay. ei osuttu, okei, ei sitten, ei sitten, okei okay. Me lähetään sen perään, koska emme jaksa nyt vaan pelleillä tolle, että tota, noin, tyypit ö, jahtaa mua Tai että mä en jahtaa niitä, että katsotaan sitten Yes, saatiin tapettu se, sen jälkeen joku seurasi mua ehkä, seurasko? Ei seurannut, okei okay. Sitten me yritetään tapaa sinistä, sinistä tyyppiä. Mun mielestä se oli tuolla yläkerrassa, joten mennään sinne. Mennään sinne tappamaan tyyppejä. Hello, hello. Onks täällä sinisiä tyyppejä? Ei oo, okei. Okay. Okei, okay, moi! Onks toi tyyppi sellainen, joka yrittää mua tarketoida? Mitä varten se muuta olisi tuolla piilossa tolle? En oo täysin varma, mutta katsotaan sitten mennä sen perään tässä kohtaa. Ei, ei se, ei se, ei se oo meidän tarkettiota, okei! Okay. Okei, okay. onks mulla yhä sininen tyyppi, mikä tämä eti? Kyllä, kyllä, on, tuolla se on, tuolla se on, Joten mutta tonne noin, tosta noin, ja sen jälkeen ei osuttu siihen, voi vitsit, voi vitsit, voi vitsit, okei, okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin, kaikki hyvin, tosta noin, odotetaan, odotetaan, että mitä käy, mitä käy, kaikki hyvin vieläkin, ja tota, sitten, kaikki pitää olla täällä suojassa, joten okei, okay, ne niin on täällä, joten, whoops, okei, okay, huuhuhu, lähellä oli, lähellä oli, että on käynyt huonosti, sitten lähdetään vaan hakkaamaan, jes, me saatiin hoidettua se, huh, Huhuhu! Mä pelottiin, että se olisi mokaantunut, mutta ei mokaantunut on Viisi tyyppiä hengissä tällä hetkellä. Me yritetään etsiä tällaista vaaleenhiuksista, vaaleen sinihiuksista. tyyttää no niin tyttöä seuraavaksi, joten katsotaan, mistä sellainen löytyisi. Vai löytyykö ollenkaan? Ää, ei löydy tällä hetkellä ainakaan. Joten katsotaan, katsotaan. Uhka oli kai se, ketä yrit... oli se sininen tyyppi. Niin mä sain sen hakattua. Ja katsotaan sitten, meillä on ihan toi sama tyyppi, sitä etitään tällä hetkellä, joten tota, löydetäänkö, löydetäänkö vai ei. Ja tota yläkerrassa se varmaan sitten on, koska täällä alakerrassa ei ainakaan ketään näy. Joten mennään me sitten yläkertaan, mennään yläkertaan katsomaan, että mistä löytyy, mistä löytyy tyttöjä tai poikia tai jotain tyyppejä, ketä voi murhata. Tittiri tittiri tittiri. Mä olen salamurhaaja. Ja, প্রবত Pelottaa! Pelottaa! Mä sisälle turvaa! Antakaa mun mennä sisälle turvaa! Please! Hu ho ho ho, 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 Hyvin toi oli Hyvin toi oli pelottava. Kolme tyyppiä vielä jäljellä. Tuolla on yksi tyyppi. Katsotaan onko toi mun murhaaja. ja mä en tiedä onks se. Mutta jos mä menen tarpeeksi lähelle sitä niin ehkä mä huomaan sen. Eli katsotaan tästä näin. Jos se, se yrittää murhata mua joten mennä katsomaan sitä. Ei! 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 ei ja sitten tiesin, että mä tuun sieltä. Mä olisin voinut tappaa ton, oli tuolla noin, mutta en sitten tehnyt niin sitä, joten... Että... Ah! Mm surullista, surullista, surullista. Ei voi mitään. Otetaan vielä yksi matsi. Y otetaan yksi voitto. Katsotaan, katsotaan saadaanko voittoa. Se olisi niinku tavoitteena. Joten toivotaan parasta, pelätään pahinta, katsotaan miten tulee käymään. Mä voisin tehdä sille niinku ovelasti jotenkin, en pysty tekemään mitään, okei. Okay. Katsotaan, katsotaan miten tulee menemään. Okei, okay, sitten lähetä lähetään, lähetään Onnistu Onnistutaisiko saamaan nyt voitto vai mitä tulee käymään Slinkon ukkosessa? hohoho Hoho, ho, ho. jep, joo, ukkosessa on pelottava olla. Vaalein sininen poika pitää etsiä, tossa se olisi. Tossa se olisi, jes, mahtavaa. Samantien saatiin yksi tyyppi, se musta mustaa tyyppiä, siinä se on itse asiassa. Joten ammutaan sinne, niin nyt seuraavaksi tolla tavalla. Ei, älä MEETE

ei, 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 se ei ollut toisen yritti murrota mua. Mä luulin, kun mulla tuli sydämessä sykkeitä uudestaan, joten gott, ei oo ei oo toikaan Okei, okay, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Mitä me etitään? Mä en tiedä. Me etitään yhä tota oranssi katsotaan näkyyks Ei näy, ei missä oranssityttö Vähän pelottaa, että tää tulee tapahtumaan kohta jotain hirveetä, mutta ei ainakaan vielä, ei ainakaan vielä. Joku on lähellä, joku on lähellä tossa. Jes, mä sain lopettu se. Ho, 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 ho. Tyttö, missä sä olet? Mä yritän löytää sun sitten Parhaani mukaan, parhaani mukaan yritän etsiä sua mutta mulla ei ole mitään tietoa, missä sä olet, niin se on vaikeaa. Vaikeaa murhata tyyppejä, joita ei löydy. Jaa. Ja, ja, ja. Oi vitsit! Mä en näe nyt mitä! Ei oo todennäköistä, Mitä tässä tapahtuu? Mä katsoin just käännyin katsoa chattiin ja sitten en tiedä mitä tapahtuu. En tiedä mitä tuossa tapahtuu, mutta ei kai siinä. Vainko sattuu, vainko sattuu. Joten, ei voi mitään, ei voi mitään. Uh, katsotaas nyt. Oliko se uhka äsken, ketä tappoi, mutta joo, taisi olla, okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Miten uhkaa nyt et tietää, että mä oon murhaaja, ja mä en ymmärrä, eiks pitäisi loppua, mutta mä haluaisin yhden pelin vielä. Mä haluan yhden voiton vielä. Jos mä en saa seuraavalla kerralla voittoa, niin sitten voidaan lopettaa, mutta katsotaan. Katsotaan katsotaan, mitä tulee käymään. Hyppäsit portail. Jep joo, mä näin, mä näin kyllä varmaan sille suudille. Tai sieltä oli pakko tulla. Ei, ei ollut mitään muuta vaihtoehtoja, mutta silti. Silti, silti, okei. Okay. Viisi tyyppiä hengissä. Katsotaan, miten tulee käymään. Saadaanko vielä murhia aikaiseksi vai ei? Miten tulee käymään? Veikkauksia chattiin. Kuka tulee voittamaan? Voittaako tämä kaveri vai ei? Viisi tyyppiä hengissä. Missä kaikki oikein on? Ne on jossain piiloissa nykyään. Kattokaa, piilossa. Okei. Okay. Kaksi tyyppiä on täällä piilossa. Okei. Okay. Okei, okay. ei. Okei, okay. nämä on kavereita keskenään. Okei, okay, sitten tämä on piilossa varmasti jossain. No olihan tietenkin, tietenkin on piilossa. Viltti, miksi sä oot piilossa? En tiedä. Kolme tyyppiä jengissä. No niin, viltti. Tapa yhden tyypin, niin se on siinä. Tapa yhden tyypin, niin se on siinä. Paitsi missä nämä kaksi viimeistä on. Täällä on toinen tyyppi ja missä meidän toinen tyyppi on, niin sitä mulle ei tietoa, mutta nämä on nyt lähellä. Nämä on nyt mun mielestä lähellä nämä tyypit. Hei, ei ollutkaan. Oliko se missä? Mä en tiedä, missä meni se yksi tyyppi, mutta okei. Okay. Okei, okay, tossa siinä on lähellä. Ei osuttu, mutta nyt se on siinä. Siinä on kaikki tyypit ja oi, viltti kuoli. Voi voi, mä sain kolme tappoa, mutta ikävä kyllä en saanut voittoa, joten joo, mennään normi murderi, please. Voidaan jatkoilla mennä, jos se on sellainen, mitä porukka haluaa, mutta otetaan vielä nyt yksi matsi. Jos ei saada voittoa, niin se on voi voi, joten katsotaan, mitä tulee käymään. Toivotaan voittoa, koska ei se nyt vaikea on voittoa saada, vai onko? Onko vaikea? Viisi, neljä, 3, 2, 1. Jee, mä pääsin taas tänne. No, en pääsikään. Okei, okay, okei. Okay. Hirve huijausta. Nebuka, iso kiitos taas. 2 ,30 euroa 30 senttiä. Tai 2 ,29 euroa 29 senttiä, jos nyt ihan tarkoilla. Mutta joka tapauksessa. Katsotaan taas. Valkoinen. poika. Valkoinen poika. Oliko se tossa äsken? Ei. Okei. Okay. Okei, okay, okei, okay. ei oo ketään täällä, okei, okay. joku nyt yrittää äsken murtamaan mutta ei tiedä kuka se oli, okei, okay. ihan tyhmä peli, ihan tyhmä peli kun kuollaan vaan koko ajan, okei, okay. kautta hub, kiitos kaikille jotka oli messissä katsomassa tätä peliä, Nämä meni ihan hyvin, Ö, osa meni heikommin kuin toiset mutta ihan hyvin meni kuitenkin ja tota, iso kiitos tosiaan Nebukalle nyt alkuunkin kaikista superchateista, mitä laitoit. Ja myös sitten kaikille Kingkonnille, jotka tällä hetkellä tosiaan King-konnia ovat. Eli My, MR, Hyper Games, Aasi, Choksu, Heny, Mystery Master, Miksu, Ilmari777, Jordi uh, ja Ana Y. Kiitos teille tosiaan, että olette King-konnia. Ja tosiaan, jatketaan jatkoilla pelaaja katsotaan, öö, pelataanko perusmurremysteriä vai tota, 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 tota assassinsia. Ehkä, ehkä, molempia, tai vaan toista. Katsotaan, miten menee. Mutta joka tapauksessa erittäin paljon tosiaan tota noini, kiitoksia kaikille, jotka oli messissä. Ja Joo. jos olette tosiaan diskokonnia, niin tulkaa ihmeessä tuonne noin jatkoille höpöttelemään ja pelailemaan. Ja Joo. ei mulla muuta, se on moi Kaa.